Hyvää keskipäivää kaikille ja tervetuloa koulutuksen nuoren ammatillisesta kuntoutuksesta. Pahoittelut tästä pienestä säädöstä, mutta täällä oli vähän teknisiä ongelmia. Eli täällä äänessä olen minä, eli Milla Kaitola, ja toimin suunnittelijana Kelan työ- ja toimintakykyetuuksien osa-alueessa kuntoutusryhmässä, ja mun vastuualueeseen kuuluu ammatillinen kuntoutus. En ole kuitenkaan tänään yksin äänessä, vaan kouluttamassa on myös muita meidän asiantuntijoita. Eli tästä kuvista näkyy. Olkaa hyvät ja muutkin esittäytykää. Aloitetaan Heidistä. Eli terve munkin puolesta. Olen Heidikis Hannikainen ja vastaan ammatillisesta kuntoutuksesta ja kuntoutuspsykoterapiasta lakimiehenä samassa paikassa kuin Milla työskentelee. Mukavaa, että olette päässeet koulutukseen. Joo, kiitos. Ja seuraavana täällä on Johanna Rouvinen. Nyt pyytäisin vielä, että laitatteko kaikki omat mikrofonit kiinni. Sieltä kuuluu tosi paljon ääniä nyt. Määräisiä. Hyvä, kiitos. Eli Rouvisen Johanna tosiaan ja tässä samassa työ- ja toimintakykyetuuksien osaamiskeskuksessa kuntoutusryhmässä työskentelen kuin Heidi ja Milla. Ja olen ollut tässä nuorten kuntoutuksen kehittämishankkeen projektipäällikkönä. Tervetuloa kaikille. Ja hei kaikille, minä olen Anne Koski ja samassa paikassa työskentelen kuin aiemmat kollegat ja ammatillisen kuntoutuksen suunnittelijana. Ja hei, minunkin puolesta Flakin Anne. Olen kuntoutusrahan suunnittelija, sama osaamiskeskus kuin edeltävillä, mutta työkykyryhmä. Ja tervetuloa. No niin, kiitoksia esittäytymisestä ja tässä meillä on nyt sitten tämän päivän ohjelma aikatauluinen ja pyritään menemään tämän ohjelman mukaisesti. Eli tässä jatketaan nyt tuonne 1:30 asti, pidetään siinä kohtaa sitten 15 minuutin jalottelutauko. Eli kun koulutusohjelma jatkuu sitten tauon jälkeen kello 13.45. Ja tässä on tästä koulutuksesta tietoa, eli tämä koulutus tallennetaan. Ja me toivotaan, että kun teille herää kysymyksiä tämän koulutuksen aikana, niin voitte kirjoittaa niistä kysymyksistä tuonne vasemmalta avautuvaan chat-kenttään. Ja näitä koulutuksen aikana esitettyjä kysymyksiä käsitellään koulutuksen lopuksi. Ja mikäli tänään ei kaikkiin kysymyksiin löydy vastausta tai vastausaikaa ei riitä kaikille kysymyksille, niin me liitetään sitten kysymykset ja niihin vastaukset koulutusmateriaaleihin, jotka toimitetaan sitten tuonne tuolla dialla näkyvän polun päähän tämän tilaisuuden kohdalle sitten, kun saadaan tämä tallenne valmiiksi ja viedään materiaalit sinne. Eli tänään koulutuksessa käydään läpi sitä, että mitä tämä nuoren ammatillinen kuntoutus tarkoittaa kuntoutukseen ohjautumisessa. Eli on hyvä muistaa, että meillä on edelleen täällä vasemmalla ellipsin sisällä olevat asiat olemassaan, eli tämä kuntoutukseen ohjautuminen niin sanotusti perinteisen väylän kautta. Eli silloin kun asiakkaalla on sairaus tai vamma, joka heikentää työ, opiskelu tai toimintakykyä, niin silloin tarvitaan se lääkärin lausunto sen kuntoutusasian arvioimista varten myös näiden nuorten kohdalla. Mutta 1.1.2019 lukien meillä on ollut tämä uusi väylä Kelan ammatilliseen kuntoutukseen nuorille. Eli heiltä ei edellytetä sairautta tai vammaa, vaan se toimintakyvyn olennainen heikentyminen riittää ammatillisen kuntoutuksen järjestämiseen. Eli toimintakyvyn olennainen heikentyminen estää työhön tai opiskelemaan suuntaamista. Tavoitteena on se, että nuoret pääsee aikaisempaa varhaisemmassa vaiheessa ammatillisen kuntoutuksen palveluihin ilman lääkärin lausuntoa. Ja sitten siirrän puheenvuoron Heidille. Ole hyvä. Kiitos Milla. Omassa puheenvuorossani tarkoituksenani on kertoa lainmuutoksen pääkohdista enemmän teoreettisella tasolla. Mut sitten omissa esityksissään avaavat enemmän käytännön näkökulmasta, mitä tämä lainmuutos tarkoittaa.
Eli tämä lainmuutos, mistä nyt puhutaan, on tullut voimaan 1.1.2019, eli tämän vuoden alusta. Tätä lainmuutosta koskee hallituksen esitys numerolta 133/2018, johon voi sitten paneutua, jos on kiinnostunut tarkemmin tietämään näistä asioista lainmuutoksen taustalla. Mutta aloitetaan sitten tavoitteista. Eli mikä on nuoren ammatillisen kuntoutuksen tavoite? Nuoren ammatillisen kuntoutuksen tavoitteena on tukea ja edistää vaikeassa elämäntilanteessa olevien ja syrjäytyneiden nuorten toimintakykyä, elämänhallintaa sekä valmiuksia ja kykyä opiskella ja työllistyä. Tavoitteena on erityisesti parantaa opiskelun ja työelämän ulkopuolella olevien nuorten asemaa ja heidän tulevaisuuden mahdollisuuksiaan kouluttautua ammattiin ja osallistua työelämään. Tavoitteena on, että opiskelun ja työelämän ulkopuolella tai muutoin syrjäytymisvaarassa olevat nuoret pääsevät joustavasti ammatilliseen kuntoutukseen ja siten etenemään opiskelu- ja työllistymispolulla. Lainmuutoksen tavoitteena on, että kuntoutus voi käynnistyä matalalla kynnyksellä ja varhaisessa vaiheessa, mikä osaltaan ehkäisee ennalta vaikeuksien pitkittymistä ja monimutkaistumista. Keskeinen tavoite on, että tunnistetaan nuoren omat vahvuudet ja voimavarat sekä osataan tukea ja vahvistaa niitä. Lisäksi tavoitteena on tukea nuoren omaa motivaatiota, hänen kiinnostustaan opiskeluun ja työllistymiseen sekä tulevaisuuden suunnitteluun. Tässä on nyt pientä pränttiä. Siihen ei tarvitse kiinnittää huomiota. Tässä on nyt tämä uusi Kelan kuntoutuslakiin lisätty 7a-pykälä, joka koskee tätä nuoren ammatillista kuntoutusta. Halusin sen laittaa tähän kokonaisuudessaan, mutta jatkossa seuraavilla dioilla niin sanotusti pilkon pykälän osiin ja käydään tarkemmin katsomassa, että mitä tuossa pykälässä lukee. Tämä pykälä on siis uusi. Ja tässä pykälässä kerrotaan sekä nuoren ammatillisen kuntoutuksen myöntämisedellytykset että kuntoutuksen sisältö. Tämän pykälän viitekehyksenä ja lähtökohtana on ICF-viitekehys. Lainmuutoksella siis lisättiin uusi pykälä ja kohderyhmä Kelan kuntoutuslakiin. Muutoksia ei tule vanhoihin 6 ja 7 pykäliin, jotka koskevat tuota perinteistä ammatillista kuntoutusta, vaan niiden osalta myös jatkossa myönnetään ammatillista kuntoutusta nuorille, kuten aikaisemminkin. No, kenelle tämä nuoren ammatillinen kuntoutus on tarkoitettu? Eli mikä on sen kohderyhmä? Nuoren ammatillinen kuntoutus on tarkoitettu erityisesti nuorille, jotka ovat ilman opiskelu- tai työpaikkaa tai joiden opiskelu on vaarassa keskeytyä. Yhteistä kaikille kohderyhmään kuuluville nuorille on se, etteivät he yksin kykene tai ole motivoituneet suunnittelemaan elämäänsä eteenpäin tai luomaan tavoitteita tulevaisuudelle. Nuoren ammatillinen kuntoutus voidaan myöntää nuorelle, jonka toimintakyky on olennaisesti heikentynyt ja jolla ei ole todettua sairautta, eikä hän myöskään tarvitse lääketieteellistä selvitystä terveydentilastaan. Tai nuoren ammatillinen kuntoutus voidaan myöntää nuorelle, jonka toimintakyky on olennaisesti heikentynyt ja jolla saattaa myös olla diagnosoitu sairaus, mutta hänen työ- tai opiskelukykynsä ei ole kuitenkaan olennaisesti heikentynyt. Tämä jälkimmäinen pallura on tässä todentamaan niitä tilanteita, joissa nuori ei täytä tuon perinteisen ammatillisen kuntoutuksen edellytyksiä, vaikka hänellä diagnosoitu sairaus tai vamma onkin. Niin silloin hän saattaa kuitenkin täyttää tämän uuden nuoren ammatillisen kuntoutuksen edellytykset. Se, kenelle nuoren ammatillista kuntoutusta ei voida myöntää, on nuori, jolla on akuutti psykoosi tai jolla on akuutti hoitoa vaativa päihdeongelma, joka estää kuntoutukseen osallistumisen. Eli se, mitä pitää nyt muistaa, niin tämä uusi nuoren ammatillinen kuntoutus ei edellytä sairaus- tai vammadiagnoosia. Nuoren toimintakykyhaasteen taustalla ei välttämättä ole diagnosoitavissa olevaa vammaa, ja tämän lainmuutoksen tavoitteena on, että myös nämä nuoret pääsevät mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ammatilliseen kuntoutukseen.
No sitten joitakin esimerkkejä siitä kohderyhmästä, kenelle tämä nuoren ammatillinen kuntoutus on tarkoitettu. Nuori voi olla asiakkaana esimerkiksi ohjaamossa, etsivässä nuorisotyössä, sosiaalitoimessa, TYP-toimipisteessä, TE-palveluissa, työpajalla tai muulla taholla. Ja kumppanin asiantuntija-arvion mukaan hänen olennaisesti heikentynyt toimintakykynsä haittaa tai estää nuoren opiskelumahdollisuuksien selvittelyjä ja opintojen suunnittelua tai työllistymistä. Tai nuori on keskeyttänyt opintonsa tai opinnot ovat vaarassa keskeytyä ja nuori tarvitsee kuntoutuksellista tai valmentavaa tukea. Saattaa myös olla, että nuori on keskeyttänyt ase- tai siviilipalveluksen ja hänen elämäntilanteensa on selkiytymätön. Tai kohderyhmään kuuluvat myös nuoret, jotka pyrkivät päihdeongelmastaan huolimatta muuttamaan elämäänsä ja tarvitsevat muutokseen hoidon ja päihdekuntoutuksen ohella myös muuta kuntoutuksellista tukea. Kohderyhmään kuuluvat myös vapautumassa jo vapautuneet vangit, ja joiden ammatillinen jatkosuunnitelma on epäselvä. Nuorella voi olla aikuistumiseen tai itsenäistymiseen liittyviä ongelmia tai muita elämää kuormittavia tekijöitä, kuten peliriippuvuutta tai velkaongelmia. Kelan odotuksena on, että tämän lainmuutoksen myötä erityisesti opiskelijoiden, vapautuvien vankien ja ase- tai siviilipalveluksen keskeneiden osuushakijoiden määrässä kasvaa, kun myös ohjaavat tahot tekevät yhteistyötä näiden nuorten tunnistamiseksi ja Kelaan ohjaamiseksi. Totesin tuossa aikaisemmin, että kohta lähden niin sanotusti pilkkomaan tätä uutta pykälää osiin, ja nyt se pilkkominen sitten alkaa. Mennään ensiksi tähän 7a-pykälän ensimmäiseen momenttiin. Pykälän ensimmäisessä momentissa säädetään nuoren ammatillisen kuntoutuksen myöntämisedellytyksistä. Momentissa todetaan, että Kansaneläkelaitos järjestää 16-29-vuotiaalle vakuutetulle nuoren ammatillista kuntoutusta, jos vakuutetun toimintakyky on olennaisesti heikentynyt, kuntoutus on tarkoituksenmukaista vakuutetun toimintakyvyn ja elämänhallinnan sekä opiskelu- tai työllistymisvaatimuksien tukemiseksi tai edistämiseksi ja kuntoutus on tarpeen tukemaan tai edistämään vakuutetun kykyä opiskella tai työllistyä. Tässä on siis huomioitava ikäraja. Eli nuoren ammatillista kuntoutusta voidaan järjestää 16-29-vuotiaille nuorille. Se, mitä kuntoutuksen myöntäminen edellyttää, on, että nuoren toimintakyky on olennaisesti heikentynyt ja että kuntoutus on tarkoituksenmukaista ja nuorelle tarpeen. Pykälän toisessa momentissa säädetään toimintakyvyn arvioinnista. ICF-viitekehys mahdollistaa nuoren toimintakyvyn tarkastelun kokonaisvaltaisesti. Myös ympäristön tarjoama tuki tai sen puute tulee tässä viitekehyksessä huomioiduksi. Momentissa todetaan, vakuutetun toimintakyvyn heikentymistä arvioitaessa otetaan kokonaisvaltaisesti huomioon hänen toimintakykynsä vaikuttavia tekijöitä, erityisesti suoriutumisen, osallistumisen, yksilötekijöiden ja ympäristötekijöiden osa-alueilta. Vakuutetun toimintakyky on olennaisesti heikentynyt, jos heikentyminen toimintakyvyn jollakin osa-alueella rajoittaa hänen tulevaisuuden suunnitteluaan tai opiskelemaan tai työelämään pääsyään, taikka estää häntä jatkamasta opintojaan. Johanna myöhemmin tässä esityksessä avaa tätä toimintakyvyn heikentymisen arviointia. No sitten ollaan pykälän kolmannessa momentissa. Kolmannessa momentissa säädetään tarkoituksenmukaisuusarvioinnista. Momentissa todetaan, kuntoutuksen tarkoituksenmukaisuutta arvioitaessa otetaan huomioon, voidaanko haetulla kuntoutuksella edistää hakijan toimintakykyä, elämänhallintaa sekä valmiuksia ja kykyä opiskella ja työllistyä. Arvioinnissa keskeistä on, että myös nuoren näkökulmasta toiminnan tavoitteena ovat kuntoutuksella saatavat hyödyt nuoren elämänhallinnalle ja tulevaisuuden opiskelu- ja työllistymistavoitteiden suunnittelulle ja saavuttamiselle. Nuoren ammatillisen kuntoutuksen tavoitteena on alusta lähtien ohjata nuorta kohti työelämää, vaikkakin tavoite voi toteutua vähitellen ja pidemmällä aikavälillä. Silloin kun harkitaan
Tätä nuoren tarvetta ja tavoitteita ei harkita ainoastaan hakemishetken ja ennakoitavissa olevaa lähitulevaisuutta, myös pidempää aikaväliä. Tarkoituksena on, että nuori voi ensin edistää opiskelu- ja työllistymisvalmiuksiaan, jonka myötä nuoren kyky opiskella tai työllistyä vahvistuu vähitellen. No, milloin nuoren ammatillinen kuntoutus on tarkoituksenmukaista? Se voi olla tarkoituksenmukaista esimerkiksi silloin, kun on tarve kiinnittää nuoren huomio epäselvään elämäntilanteeseen ja tulevaisuuden suunnitteluun. Tai kun nuori tarvitsee kuntoutuksellista tukea jollain toimintakykynsä osa-alueesta. Tai silloin, kun nuorella on tarve kartuttaa elämänhallintaansa ja työelämävalmiuksiinsa liittyviä taitoja. Tarkoituksenmukaista kuntoutus voi olla silloin, kun nuori tarvitsee kuntoutuspalveluja tukemaan tai edistämään omaa kykyään opiskella tai työllistyä. Tai nuoren tarvitsemia toimia ja palveluja on tarkoitus mahdollisesti yhdessä verkoston kanssa. No, milloin nuoren ammatillinen kuntoutus ei ole tarkoituksenmukaista? Siitä pari esimerkkiä. Esimerkiksi silloin, kun katsotaan, että se ei ole oikea-aikaista. Tai kuntoutuksella ei voida tukea tai edistää nuoren kykyä opiskella tai työllistyä. Kun arvioidaan nuoren ammatillisen kuntoutuksen oikea-aikaisuutta, otetaan arviossa huomioon se, tarvitseeko nuori ensisijaisesti esimerkiksi sosiaalisen kuntoutuksen tai terveydenhuollon palveluja, sekä riittävätkö nuoren voimavarat kuntoutukseen osallistumiseen. On mietittävä, onko nuorella valmius kuntoutua kuntoutukseen ja onko hänellä motivaatiota kuntoutukseen. Akuutti kriisi, kuten asunnottomuus, voi aiheuttaa sen, että nuori ei voi keskittyä kuntoutukseen ennen asuntotilanteen selkiytymistä. Nuoren ammatillinen kuntoutus ei ole tarkoituksenmukaista, jos nuoren puutteellinen kielitaito estää kuntoutuksen toteuttamisen. Meidän on mahdollista myöntää tulkkausta kuntoutukseen, mutta tulkkauksessa on tietty maksimimäärä, kuinka paljon sitä voidaan myöntää. Ja jos katsotaan, että edes maksimimääräisenä myönnetyt tulkkausmäärät eivät mahdollista nuoren osallistumista, niin tällöin kuntoutus ei ole tarkoituksenmukaista. Tämän uuden 7a pykälän 4. momentissa säädetään nuoren ammatillisen kuntoutuksen palvelujen sisällöstä ja tehtävästä yhteistyöstä. Palveluja, joita voidaan nuoren ammatillisena kuntoutuksena järjestää, ei kuvata lain tasolla nimeltä, mikä mahdollistaa palveluvalikon muuttamisen tarpeen mukaan. Tämä on ollut Kelan toiveena, jolloin voimme paremmin kohdentaa tulevaisuudessakin, kun näemme, minkälaisia tarpeita nuorten ammatillisen kuntoutuksen osalta on, niin meille tarvittavia palveluja ja voimme räätälöidä niitä tarvetta vastaaviksi. Mitä sitten tuossa 4. momentissa todetaan? Siinä todetaan, että Kansaneläkelaitos järjestää nuoren ammatillisena kuntoutuksena kuntoutustarvetta, kuntoutusmahdollisuuksia ja opiskelu- ja työllistymismahdollisuuksia selvittäviä ja arvioivia palveluja sekä valmennuksellisia palveluja. Kuntoutuksen tavoitteiden nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluissa tehdään yhteistyötä kuntoutujan kannalta tarpeellisten toimijoiden kanssa. No sitten nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluista. Selvittäviä ja arvioivia palveluja järjestetään esimerkiksi silloin, kun nuori tarvitsee ammatillisen suunnitelmansa tueksi kokonaistilanteen arviointia ja tietoa eri vaihtoehdoista. Nuori voi hakea valmentavaan palveluun esimerkiksi silloin, kun hän tarvitsee henkilökohtaista tulevaisuuden suunnitteluun, siirtymiseen opiskelemaan tai työelämään. Palvelut, joita nuorten ammatillisena kuntoutuksena järjestetään, ovat ammatillinen kuntoutusselvitys, työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus, koulutuskokeilu ja nuottivalmennus. Myöhemmin tässä esityksessä Nilla kertoo tarkemmin näistä nuoren ammatillisena kuntoutuksena toteutettavista palveluista. Tuossa 4. momentissa todettiin, että kuntoutuksen tavoitteiden saavuttamiseksi nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluissa tehdään yhteistyötä kuntoutujan kannalta tarpeellisten toimijoiden kanssa. Nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluissa tehdään yhteistyötä nuoren kannalta tarpeellisten toimijoiden kanssa.
kanssa. Tämän lain yhteistyövelvoite koskee Kelaa, nuorten kanssa toimivia ja ohjaavia tahoja sekä ammatillisen kuntoutuksen palveluntuottajia. Näitä nuorten kanssa toimivia ja ohjaavia tahoja voivat olla esimerkiksi etsivä nuorisotyö, ohjaamot, sosiaalitoimi, nuorisotyötä tekevät järjestöt, nuorten työpajat, TYP ja TE-hallinnon palvelut sekä oppilaitokset. Tarpeellinen toimija voi olla esimerkiksi sosiaalihuollon nuoren oma työntekijä, jolla on keskeinen rooli nuoren kuntoutumisprosessissa tarvittavien palveluiden ja tuen koordinoijana. Lain tavoitteen toteutumisen kanssa suuri merkitys on sillä, että eri tahoilla tunnistetaan nuoret, jotka voisivat hyötyä nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluista, ja että nuoret ohjataan hakemaan kuntoutusta Kelasta. Eli tässä teillä ohjaavilla tahoilla on suuri merkitys. Ohjaavien tahojen vastuulla on motivoida ja tukea nuorta ammatillisen kuntoutuksen hakemisessa ja tehdä yhteistyötä Kelan kanssa hakemisvaiheessa tarvittaessa myöhemminkin. Ja kun ohjaavilla tahoilla on vastuu motivoinnista ja tukemisesta silloin, kun nuorta ohjataan hakemaan kuntoutusta Kelasta, niin puolestaan kuntoutuksen palveluntuottajien tehtävänä on motivoida ja kannustaa nuoria siten, että kuntoutus myös toteutuisi. Palveluntuottajien on tsempattava nuoria, etteivät he luovuttaisi tai keskeyttäisi kuntoutusta. Myös nuorten kohderyhmän osalta terveydenhuollon ja lääkinnällisen kuntoutuksen palveluntuottajat ovat osiltaan niitä toimijoita, joiden kanssa tehdään tarpeenmukaista yhteistyötä. Yhteistyön tekeminen on välttämätöntä, jotta nuoren kuntoutukselle asetetut tavoitteet on mahdollista saavuttaa. Jokaisen nuoren kanssa toimivan tahon tulee huolehtia nuoren kuntoutumisprosessista oman vastuualueensa osalta. Yhteistyöllä turvaamme yksilöllisesti nuoren tarvitsemien palvelujen ja mahdollisesti pitkäjänteisen tuen yhteensovittamisen. Yhteistyön tarkoituksena on varmistaa kuntoutusprosessin eteneminen ja nuoren siirtyminen ammatillisesta kuntoutuksesta joustavasti ja ilman katkoksia koulutukseen, työllistymistä edistävään palveluun tai avoimille työmarkkinoille riittävien tukitoimien avulla. Se, mitä Kelan tulee lainmuutoksen johdosta entisestään tehostaa, on yhteistyökanavat ja menetelmät muiden viranomaisten suuntaan, sekä tarjota tukea yhteistyötahoille kuntoutustarpeessa olevien nuorten tunnistamisessa ja kuntoutukseen ohjaamisessa. Tavoitteena on, että kun suunnittelemme palvelujen sisältöä ja kehitämme niitä, niin Kela tekee yhteistyötä erityisesti etsivän nuorisotyön, nuorten työpajojen ja sosiaalihuollon kanssa päällekkäisten palvelujen välttämiseksi ja tarkoituksenmukaisen palvelukokonaisuuden rakentamiseksi. Sitten ihan lyhyesti vielä kuntoutusrahasta. Anne Flack avaa kuntoutusrahaa laajemmin omassa esityksessään. Lain muutoksessa nuoren ammatillinen kuntoutus lisättiin kuntoutuslain 23. pykälän toiseen momenttiin. Eli sinne siellä todetaan, että kuntoutusrahaa maksetaan myös nuoren ammatilliseen kuntoutukseen. Tämä nuoren ammatillinen kuntoutus lisättiin pykälän toiseen momenttiin. Ensimmäisessä momentissa kerrotaan, että normaalisti esimerkiksi perinteisen ammatillisen kuntoutuksen osalta edellytetään, että jotta kuntoutusrahaa voidaan maksaa, niin kuntoutuksen tulee kestää vähintään 4 tuntia. Mutta tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen osalta tässä on nyt poikkeus. Eli kuntoutusrahan maksaminen ei edellytä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa tuntimääräistä päiväkohtaista kestoa. Ja kuntoutusrahaa maksetaan arkipäiviltä. Lainmuutoksessa myös kuntoutuslain 24 pykälään lisättiin uusi momentti. Tämä muutos tuli toiseksi momentiksi ja nykyinen ja aikaisemman lain toinen momentti siirtyi 3. momentiksi. Se, mitä sinne lisättiin tuohon toiseen momenttiin, on, että todetaan, että nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa maksetaan
myös odotus- ja väliajalta kuntoutusrahaa ilman, että siinä huomioidaan kalenterivuosittaista enimmäismääräkestoa. Tätäkin Anne avaa omassa esityksessään, mutta lyhyesti se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tässä perinteisessä ammatillisessa kuntoutuksessa ollaan odotus- ja väliajalta voitu kuntoutusrahaa maksaa enintään 3 kuukaudelta kalenterivuotta kohden, kummankin syyn perusteella erikseen laskettuna, jollei sen maksamiseksi pidemmältä ajalta ole toimeentulon turvaamisen ja kuntoutuksen etenemisen kannalta erityistä syytä. Mutta tästä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa ei siis tällaista kalenterivuotta enimmäismääräkestoa ole. Ja se, mikä tämä lainmuutoksen yksi tavoite on ollut, on se, että kuntoutusrahalla turvataan nuoren ammatillisen kuntoutuksen eteneminen ja kuntoutujan toimeentulo koko kuntoutusprosessin ajan. Eli kuntoutujan ei tarvitse hakea kuntoutuksen odotus- ja väliajoille toimeentulotukea, vaan hänelle voidaan maksaa näiltä ajoilta kuntoutusrahaa. Ja kuntoutusrahaa maksettaisiin kuntoutuspäätöksestä mainitun kuntoutuksen keston ajan, ja kuntoutusrahapäätös annettaisiin koko kuntoutuspäätöksen ajalle. Sitten vielä jotkut pääpointit. On jotkut asiat, jotka toivon, että teille on jääneet muistiin tästä omasta esityksestäni, niin ne ovat nämä 3 kohtaa. Eli nyt tämän lainmuutoksen myötä 16-29-vuotiaille nuorille kuntoutusta voidaan myöntää sekä perinteisenä ammatillisena kuntoutuksena että nuoren ammatillisena kuntoutuksena. Huomioitava on, että riippuen siitä, myönnetäänkö perinteisenä vai nuoren ammatillisena kuntoutuksena, niin myöntöedellytykset ja myös palvelut ovat erilaisia. Toinen kohta, minkä toivon, että muistatte, on se, että tässä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa nuorella ei tarvitse olla todettua sairautta, eikä hän tarvitse lääketieteellistä selvitystä terveydentilastaan, vaan riittää, että hänen toimintakykynsä on olennaisesti heikentynyt jollain osa-alueella. Ja 3. yhteistyövelvoite on tuotu lain tasolle. Tehdään yhdessä kaikki ohjaavat tahot, Kela ja myös kuntoutuksen palvelun tuottajat, kaikkemme sen eteen, että saataisiin nuoret kuntoutumaan ja opiskelu- ja työelämään. Kiitos paljon omalta osaltani ja seuraavaksi, olikohan se niin, että Anne jatkaa. Kiitos. Johanna vuoroon. Kiitos. Joo, kiitos Heidi. Eli mennään nyt tarkemmin tuohon toiseen pääpointtiin, jonka Heidi tuossa esitteli. Mitä se tarkoittaa, että toimintakyky on olennaisesti heikentynyt jollakin toimintakyvyn osa-alueella? Ja mä tässä omassa puheenvuorossani kerron teille nyt tämmöisestä suosituksesta, joka on NEET-nuorten kuntoutuksen kehittämisen projektissa laadittu teidän työn tueksi. Eli tämän suosituksen on tarkoitus auttaa teitä niissä tilanteissa, kun mietitte, että olisiko nuorelle tämä Kelan järjestämä nuoren ammatillinen kuntoutus oikea-aikaista ja se oikea palvelu juuri siinä hetkessä. Ja tosiaan, kuten sanoinkin, niin tämä on, suositus on laadittu osana tätä meidän projektia, joka käynnistyi viime vuonna ja jatkuu nyt vielä tämän vuoden loppuun. Ja tämän projektin pääasiallisena tavoitteena on ollut valmistella juurikin tätä Heidin äsken esittelemää ammatillisen kuntoutuksen lainmuutosta, eli nyt tätä uutta nuoren ammatillista kuntoutusta. Ja tuolla tulikin aikaisemmin chatissa kysymys, että milloin tämä lainmuutos on astunut voimaan, niin se on tämän vuoden alusta, eli 1.1.2019. Ja tämän projektin aikana me viime vuonna kokeiltiin ammatillisen kuntoutuksen palveluiden myöntämistä kevyemmin perustein näille niin sanottuille NEET-nuorille, eli työ- ja opiskeluelämän ulkopuolella oleville nuorille. Ja samalla kerättiin sit kokemuksia siitä, että miten tässä uudessa laissa näitä myöntämisen edellytyksiä voitaisiin määritellä. Ja meillä oli niin kuin alusta saakka tavoitteena ja oikeastaan toimeksiantona, mikä saatiin tuolta STM:stä, kun lähdettiin tätä projektia viemään eteenpäin. Ja
yleensäkin niin kuin yhteiskunnallinen tahtotilakin tässä on taustalla, että esimerkiksi kuntoutuskomitean työskentely, jos se on teille varmaankin useimmille tuttua, niin sielläkin oli ajatus siitä, että kuntoutuksen, ammatillisen kuntoutuksen myöntäminen pitäisi olla nuorille mahdollista ilman sitä edellytystä diagnoosista ja lääkärin lausunnosta. Eli tässähän on taustalla ajatus siitä, että nuorella voi olla sitä tarvetta kuntoutukselliseen tukeen, vaikka ei olisi sairautta tai vammaa, niin kuin Heidikin tuolla aikaisemmin sanoi, tai että sitä ei ole diagnosoitu. Voihan olla, että siellä joku sairaus on, mutta diagnoosia siitä ei ole vielä tässä kohtaa tehty. Ja sitten ajateltiin myös, että ja ajatellaan edelleen, että toimintakyky voi tosiaan olla heikentynyt myös muista syistä kuin terveydentilasta johtuvista syistä. Ja kyllä täällä taustalla on myös ajatus siitä, että on tullut useastikin esille, että lääkärin lausunnon saamisessa voi olla haasteita, eli se kuntoutuksen käynnistyminen voi viivästyä, koska sinne lääkäriin ei välttämättä päästä riittävän ajoissa. Ja haluttiin edistää sitä, että ainakaan niin kuin ammatilliseen kuntoutukseen pääsemiseksi ei pelkästään sitä lääkärin lausuntoa tarvitse hakea kaikissa tilanteissa. Eli sitten me lähdettiin miettimään, että no, jos se heikentynyt toimintakyky on jatkossa sitten se asia, jonka perusteella pääsee ammatilliseen kuntoutukseen ja ei enää tarvita sitä sairautta, diagnoosia, lääkärin lausuntoa, niin mitä sillä heikentyneellä toimintakyvyllä sitten tarkoitetaan, miten se voitaisiin siellä uudessa laissa määritellä. Ja Heidi viittasikin jo tähän ICF-viitekehykseen, joka on myös tässä meidän projektissa ja tässä toimintakykysuosituksessa ollut se tausta-ajatus. Ja se valittiin viitekehykseksi ihan sen takia, että se on tämmöinen kansainvälisesti hyväksytty, myös Suomessa yleisesti hyväksytty toimintakyvyn tarkasteluviitekehys ja myös meidän Kelan kuntoutuksessa, muissakin kuntoutuspalveluissa hyödynnettävä viitekehys. Ja siinä on hyvä se, että se mahdollistaa toimintakyvyn tarkastelun useista eri näkökulmista. Ja siinä painottuu myöskin niin kuin tällaiset kuntoutujan, tässä tapauksessa nuoren vahvuudet, taidot, osaaminen. Ei tarkastella pelkästään niitä ongelmia tai haasteita. Ja näistä lähtökohdista sitten tässä projektissa tai osana tätä projektia perustettiin tämmöinen monialainen työryhmä, joka työskenteli tuolla keväästä kesäkuun loppuun, eli varsin tiiviin ajanjakson maaliskuun alusta kesäkuun loppuun, ja tätä työskentelyä koordinoi Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, THL. Ja tämän työryhmän työskentelyn tuloksena julkaistiin sitten tämmöinen julkaisu, toimintakyvyn arviointi 16-29-vuotiailla NEET-nuorilla suositusavuksi Kelan ammatilliseen kuntoutukseen ohjattaessa. Ja tässä tämän julkaisunkin otsikossa on tämä NEET-nuori-termi vielä. Ja se on siellä sen takia, että silloin kun me lähdettiin tätä suositusta laatimaan ja silloin kun se julkaistiinkin vielä, niin ei ihan tarkkaan tiedetty, että minkälaiseksi se kohderyhmä tässä uudessa nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa muotoutuu. Et silloin oltiin vielä tässä NEET-projektin maailmassa ja puhuttiin NEET-nuorista ja sen vuoksi täällä tämä otsikossa tämä NEET-nuori edelleen on. Mutta vaikka siellä se NEET-nuori on, niin tämä suositus on tarkoitettu ihan yhtä lailla nyt tähän hetkeen, kun meillä on jo tämä nuoren ammatillisen kuntoutuksen uusi laki. Ja tässä minun esityksessä toi NEET-nuori-termi saattaa nyt toistua sen vuoksi, että esimerkiksi kun tuolla esittelen teille näitä suosituksia, mitä tässä julkaisussa on kerrottu, niin ne on suoraan tästä julkaisusta, jossa siis tämä NEET-nuori-termi on vielä käytössä. Mutta älkää antako sen hämätä, tässä uudessa laissa ei enää NEET-nuorista puhuta. Ja tosiaan tuossa vielä se linkki mistä löydätte tämän julkaisun, jos se ei ole teille vielä tuttu, ja se on julkaistu tämmöisessä Kelan kuntoutusta kehittämässä julkaisusarjassa. Ja tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämän suosituksen tarkoituksena on auttaa kentällä nuorten kanssa ihan siellä ensilinjassa työskenteleviä ammattilaisia, joita mä uskoisin, että valtaosa teistä kuulijoista onkin. Eli avuksi teille niihin tilanteisiin, että tunnistaisitte ne nuoret, jotka eivät tätä niin sanottua perinteistä väylää ammatilliseen kuntoutukseen hakeudu, eli lääkärin lääkärin lausunnolla, vaan joilla olisi tämä toimintakyky olennaisesti heikentynyt ja joille ammatillinen kuntoutus olisi oikea-aikaista. Ja ihan muutama dia sitten tästä ICF-viitekehyksestä, eli
Tosiaan ICF kuvaa aika hyvin näitä toimintakyvyn eri osa-alueita. Tässä kuvassa on nyt 5 eri näitä osa-alueita, ja niin kuin varmaan näette, niin katkoviivalla, tai ne jotka pystyy näkemään tämän materiaalin tällä hetkellä, niin katkoviivalla siellä on tuo terveydentila ja ruumiin toiminnot ja rakenteet, ja sitten vähän vahvempien viivojen sisällä on osallistuminen, suoriutuminen, yksilötekijät ja ympäristötekijät. Ja tämä on ihan sen takia näin, että toki terveydentila, ruumiin toiminnot ja rakenteet, niin totta kai nekin siihen toimintakykyyn vaikuttaa myös näillä nuorilla, jotka on hakeutumassa ammatilliseen kuntoutukseen ilman lääkärin lausuntoa, mutta se on ikään kuin tavallaan siellä taustalla, kun taas nämä yksilötekijät, ympäristötekijät, osallistuminen ja suoriutuminen on nyt tässä kohtaa ne keskeisimmät osa-alueet, joita tarkastellaan, koska siellä ajatuksena on, että se sairaus tai vamma, sen vuoksi opiskelutyökyky ei ole olennaisesti heikentynyt. Ja mitä me sitten näillä yksilötekijöillä esimerkiksi tässä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa nyt tarkoitetaan, minkä tyyppisiä asioita siellä arvioidaan, kun nuoren toimintakykyä arvioidaan? Nuoren voimavaroja, nuoren omaa jaksamista, esimerkiksi sitä, että milloin nuori luovuttaa, minkä takia, ja uskooko nuori itseensä ja siihen, mitä hän tavoittelee. Myös se, että mikä työ nuorta kiinnostaa. No sitten ympäristötekijät. Tietystikin se lähiympäristö, ihan fyysinen ympäristö, missä nuori asuu ja liikkuu, mistä hän on saanut aikaisemmin apua vaikeaan elämäntilanteeseensa vai onko saanut, miten vanhemmat tai muut läheiset ovat auttaneet ja auttavat nuorta. No, osallistumisen osa-alueella tai ulottuvuudella voidaan pohtia esimerkiksi sitä, että minkälaisia ystävyys- ja läheissuhteita nuorella on, mitä hän tekee vapaa-aikanaan, mitkä on hänen kiinnostuksen kohteitaan, tai miten nuori osallistuu esimerkiksi sinne ohjaamon tai etsivän nuorisotyön tai sosiaalitoimen tarjoamaan palveluun. Ja suoriutumisen osa-alueella puolestaan taas tarkastellaan ihan sitä päivittäisistä toiminnoista suoriutumista, miten nuori huolehtii itsestään ja kodistaan, tai sitten raha-asiat on sellainen asia, joka monesti näillä nuorilla saattaa olla huolenaiheena. Mitkä asiat koulussa ehkä kiinnosti ja millaista tukea nuori ehkä tarvitsisi tulevissa opinnoissa tai työssä. Tai voi, niin kuin tässä uudessa nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa, olla myös nykyisissä opinnoissa. Ja kuten Heidi tuolla aikaisemmin jo sanoikin, niin otan vielä uudestaan esille tämän, että tässä uudessa 7a-pykälässä nuoren ammatillisesta kuntoutuksesta todetaan, että nuoren toimintakyky on olennaisesti heikentynyt, kun heikentyminen jollakin toimintakyvyn osa-alueella estää tai vaikeuttaa nuorta suunnittelemasta tulevaisuuttaan tai pääsemään työhön tai opiskelemaan. Eli kun äskeisillä dioilla oli nämä eri toimintakyvyn osa-alueet, niin riittää, että jollakin niistä toimintakyky on olennaisesti heikentynyt, tai siis että on heikentynyt jollakin niistä siten, että se estää tai vaikeuttaa nuorta suunnittelemasta tulevaisuuttaan tai pääsemään työhön tai opiskelemaan. Niin silloin toimintakyky on olennaisesti heikentynyt. Mutta sitten tästä toimintakyvyn arviointityöryhmän työskentelystä kerron ihan lyhyesti. Eli tosiaan meillä oli siellä monialainen työryhmä ja lähdettiin ensin niin kuin kartoittamaan tilannetta ja keräämään tietoja, eli perehdyttiin tutkimuskirjallisuuteen, siellä oli asiantuntijoita kuultavana ja myöskin osallistui tähän työryhmätyöskentelyyn. NEET-projektistakin oli jo jonkun verran kokemuksia saatu, ja sitten me tehtiin tämmöinen Webpropol-kysely, aika laaja kysely, jossa tiedusteltiin sit nuorten kanssa kentällä työskenteleviltä tahoilta, mutta myös tutkijatahoilta, jotka nuorten asioita tutkii ja niin edelleen, niin erinäisiä asioita. Siitä on tuossa seuraavalla dialla vähän lisää. Ja sen jälkeen sitten tehtiin näistä yhteenvedot, analysoitiin nämä tulokset ja sitten me tunnistettiin siellä tiettyjä tällaisia nuorten toimintakyvyn arvioinnissa käytössä olevia, jo tällä hetkellä käytössä olevia arviointivälineitä ja tarkasteltiin niitä sitten tähän ICF-viitekehyksen näkökulmasta niin, että THL:ssä ne sillattiin siihen ICF:ään ja tarkasteltiin sitten siitä näkökulmasta näitä arviointivälineitä ja niiden soveltuvuutta tähän suositukseen. Ja sen jälkeen sitten kirjoitettiin suositus ja siellä suosituksessa on 13 suositusta siitä, että mitä asioita pitäisi ottaa huomioon siinä nuoren toimintakyvyn arvioinnissa. Siellä on liitteenä tämmöinen tarkistuslista teidän työn avuksi ja siellä myöskin tarkastellaan näitä jo käytössä olevia arviointivälineitä nuoren toimintakyvyn arvioinnissa.
Tässä ihan lyhyesti, en lähde tätä diaa kovin tarkasti käymään läpi, mutta se Webpropol-kysely, mikä lähetettiin, niin siinä niin kuin kysyttiin tästä toimintakyvyn arvioinnista, että minkä tyyppisiä näkökulmia asioita sen pitäisi sisältää, miten se arviointi pitäisi tehdä. Ja sitten kysyttiin myöskin kokemuksia näistä erilaisista malleista, menetelmistä, välineistä, mittareista, joita siellä kentällä jo käytössä on, kun nuorten toimintakykyä arvioidaan. Ja sitten ne arviointivälineet, mitä me tunnistettiin sieltä, eli tosiaan niin kuin nämä 5 arviointivälinettä, jotka on tähän suositukseen nostettu, niin on nousseet sieltä käytännön elämästä. Eli nämä on ollut näiden meidän kyselyjen ja asiantuntijakuulemisten ja muun tämän työryhmän työskentelyn perusteella sellaiset suhteellisen laaja-alaiset arviointivälineet, jotka tällä hetkellä jo kentällä on käytössä. Eli täällä on kykyviisari, 3x10D, onnenapila, tilannekompassi ja elämäntilanteen selvittämisen ympyrä. Ja kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin nämä sitten sillattiin siihen ICF-luokitukseen ja niitä tarkasteltiin sitten tämmöisen 12 toimintakyvyn sisältöalueen näkökulmasta. Eli me tunnistettiin 12 tämmöistä sisältöaluetta, ikään kuin toimintakyvyn ulottuvuutta, jotka olisi syytä käydä sen nuoren kanssa läpi silloin, kun pohditaan sitä, että onko toimintakyky olennaisesti heikentynyt, onko nuoren ammatillinen kuntoutus oikea-aikaista. Ja tällä seuraavalla dialla on nyt sitten nämä 12 toimintakyvyn sisältöaluetta. Siellä on tietysti ihan niin kuin yleistä hyvinvointia, arjen sujumista, sosiaaliset suhteet. Sitten on terveys, fyysinen ja psyykkinen terveys ja hyvinvointi, ystävät, perhe, nuoren usko itseen, itseluottamus, osaaminen, taidot, vahvuudet, halu opiskella, suhde ylipäätään koulutukseen ja opiskeluun, taloudenhallinta, harrastukset, asuminen, asumisolosuhteet ja sitten riippuvuudet, johon päihderiippuvuuksien, peliriippuvuuksien lisäksi, niin siellä tuli esille vahvasti myös tämmöinen omaisriippuvuus. Eli tämän tyyppiset niin kuin ulottuvuudet, asiat tulisi sen nuoren kanssa käydä läpi. Ja tässä on nyt sitten ihan suoraan sieltä suosituksesta kopioitu tämmöinen taulukko, jossa on nämä eri 5 eri näitä arviointivälinettä ja sitten tuolla vasemmassa laidassa ne sisältöalueet. Eli mikään näistä 5 arviointivälineestä ei kattavasti käy läpi kaikkia näitä osa-alueita. Ja me kyllä työryhmässä nähtiin, että olisi tärkeää, että nämä kaikki 12 kuitenkin tulisi jollain lailla käytyä läpi. Tarkoitus ei ole, että nämä jokainen osa-alue käydään perin pohjin nuoren kanssa läpi, mutta ne auttaisi, kun nämä jollain lailla käydään läpi, niin tunnistamaan ne kohdat, että missä nuorella ehkä niitä haasteita ja tuen tarvetta olisi. Ja tosiaankin me todettiin, että nämä arviointivälineet on ihan käyttökelpoisia ja niitä voi käyttää edelleenkin, mutta lisäksi niin kun tulee nuoren kanssa keskustellen käydä läpi sitä kokonaistilannetta. Meidän ajatus on, että uusia arviointivälineitä ei suositella otettavaksi käyttöön, että mieluummin kehitetään jo näitä olemassa olevia välineitä. Ja sitten se, että meiltä välillä on toivottu, että olisi tullut joku tämmöinen ihan uusi arviointiväline nyt käyttöön näihin tilanteisiin, mutta se tämän osana tämän työryhmän työskentelyä ei ollut tarkoituksenmukaista, kun me tunnistettiin, että siellä on jo näitä aika hyvin toimivia arviointivälineitä käytössä, ja eikä se tässä aikataulussa olisi ollut mahdollistakaan tämmöistä uutta arviointivälinettä laatia. No sitten tässä seuraavaksi on nämä työryhmän suositukset, eli jos me tarkastellaan sitä toimintakyvyn arviointia yleensä, niin sehän on tällainen prosessi, jossa on monia eri vaiheita. Ja täällä me on lähdetty siitä, että voidaan katsoa, että se on valmistautuminen, toteutus, tulosten kirjaaminen ja tulosten hyödyntäminen ainakin nyt sisältyy toimintakyvyn arviointiin, ja nämä suositukset liittyy sitten kaikkiin näihin prosessin vaiheisiin. Ja mä käyn nämä läpi nyt aika pääpiirteittäin ja vähän luettelomaisestikin ihan siitä syystä, että meillä on tulossa THL:n kanssa yhteistyössä koulutus, jossa sitten keskitytään tähän suositukseen ja mennään enemmän sen konkretian tasolle, että miten te sitten siellä omassa arjessanne voitte tätä suositusta hyödyntää. Siitä tuolla minun viimeisellä dialla sitten tarkemmin siitä koulutuksesta. Mutta se, että mitä suosituksia nyt sitten tähän niin kuin toimintakyvyn arviointiin, siihen valmistautumisvaiheeseen, niin on se, että
organisaatio, siellä missä sitä arviointia tehdään, niin siellä sovitaan yhteisesti siitä, että mitkä ne on ne käytännöt, kuinka sitä toimintakykyä siinä organisaatiossa arvioidaan. Ja huomioidaan se, että niin kun silloin kun on kyseessä nuori, jolla ei ole tätä lääketieteellistä diagnoosia ja hänen toimintakykyä lähdetään arvioimaan, niin sen aikana pitäisi sitten muodostua käsitys siitä, että soveltuuko tämä nuori nyt tähän Kelan tarjoamaan ammatilliseen kuntoutukseen. Eli onko se toimintakyky oleellisesti heikentynyt, onko juuri nyt oikea aika ohjata se nuori ammatilliseen kuntoutukseen ja sitten se, että onko edes semmoista orastavaa toivetta kuitenkin muutokseen elämässään. Ja tosiaan sitten ihan siinä arviointivaiheessa täytyy ottaa huomioon toimintakyvyn lisäksi laajemminkin sen nuoren elämäntilanne. Ja aina tarvitaan henkilökohtainen tapaaminen, se on meidän suositus, ja yleensä se edellyttää useampaa tapaamiskertaa, se, että tämä toimintakyvyn arvio voidaan tehdä. Ei myöskään tulisi toteutua puhelinhaastatteluna, eikä siten, että nuori itsekseen lomakkeita täyttelee. Ja se, mikä on myös hirvittävän tärkeä asia me tämän työryhmän näkemyksen mukaan, on se, että se aina tehdään yhdessä nuoren kanssa, ja kunnioitetaan sitä nuoren omaa arviota ja näkemystä. Eli meillä on tullut monen otteeseen tässä esille, että on tärkeää se, että mihin se nuori siinä hetkessä on itse valmis vastaanottamaan tukea. Eli ammattilaisena ei lähdetä määrittelemään, että kyllä sinun selkein haaste nyt on tämä ja tämä, tämä ja tämä asia, vaan silloin se tuki ehkä otetaan vastaan parhaiten, kun itse nähdään, että juuri tähän minä nyt sitä tukea tarvitsen. Nuorelle on tärkeää kertoa, että mihin sillä arvioinnilla pyritään, miten se toteutetaan ja se, että nuoren täytyy niin kuin saada jotakin siitä arvioinnista. Että sitä ei tehdä mitään tiedonkeruuta tai viranomaisia varten, vaan esimerkiksi nuori itse saa sit ymmärrystä omasta tilanteestaan ja hänelle voidaan kertoa, että sillä kartoitetaan sitä, että minkä tyyppisiä palveluja nuori tarvitsisi. Voi käyttää niitä arviointivälineitä, joita suosituksessa oli, eli ne 5 arviointivälinettä, mitä tuolla aikaisemmin luettelin. Ja on hyvä tehdä se toimintakyvyn arviointi silleen porrasteisesti syventäen, jos se arviointiväline sen vaan niin kuin mahdollistaa. Et ei tarvitse, niin kuin sanoin aikaisemminkin, niin kaikkia niitä 12 osa-aluetta, mitkä täällä oli nähty keskeiseksi tässä nuoren toimintakyvyn arvioinnissa, niin niitä kaikkia ei tarvitse käydä yhtä syvällisesti läpi. Vaan jos huomataan, että jollain osa-alueella nuorella on niitä haasteita, että hän kokee, että siellä on sitä tuen tarvetta, niin mennään siihen osa-alueeseen syvemmin. Pisteytystä me ei suositella käytettäväksi. Ja sitten se, että yhdessä nuoren kanssa myös tulkitaan sitten niitä tuloksia ja sitä kokonaistilannetta. Sitten tämä suositus 10 on ehkä nyt sitten, jos ajatellaan tätä ammatillisen kuntoutuksen oikea-aikaisuutta, niin se keskeinen suositus. Eli kun meillä on ne 12 ulottuvuutta, mitä tässä tarkastellaan, niin siellä tietyt osa-alueet painottuu silloin, kun NEET-nuori olisi ehkä hyvä ohjata ammatilliseen kuntoutukseen, tai ainakin siellä on ne tietyt osa-alueet, ulottuvuudet, mihin erityisesti kannattaa silloin ammattilaisen kiinnittää huomiota. Eli kyllä siellä joku orastava toive halusta opiskella tai työllistyä tulisi olla. Et jos siellä ei niin kuin minkään tyyppistä, jos vaikka asiat on vielä sillä tavalla, niin tai että vaikka on haasteita jo ihan siinä arjen toiminnoista selviytymisessä, tai on vaikka asunnoton, niin kuin Heidikin tuolla aikaisemmin toi esille, niin voi olla aika vaikea vielä keskittyä siihen, tavoitella sitä opiskelupaikkaa tai työpaikkaa. Eli se ei ehkä välttämättä ole silloin vielä ihan oikea-aikaista. Ja se liittyy myöskin tuohon arjenhallinta, taloudellinen tilanne, asumisjärjestelyt. Eli ensisijaisesti nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa ei keskitytä arjenhallinnan haasteisiin. Että sit voi niinku miettiä sitä, että joko sen nuori hyötyisi tässä vaiheessa elämässään tästä ammatillisesta kuntoutuksesta. Hänen pitäisi kuitenkin pystyä sillä tavalla siihen keskittymään, ettei kaikki voimavarat mene ihan siihen arjenhallinnan asioihin. No sitten usko itseen tulevaisuuteen, niin jos se on niin kuin jotenkin korostuu siellä arvioinnissa, että nuori ei oikein usko itseensä eikä tulevaisuuteensa, ei ehkä kykene kertomaan, missä hän on taitava, mitkä on hänen kykyjään, mitkä on hänen vahvuuksiaan, niin ne taas voisi olla aika hyvä semmoinen osoitin siitä, että ammatillinen kuntoutus voisi olla hyvä polku nuorelle. Fyysinen ja psyykkinen terveys, jos selkeästi näyttäytyy, että nuori on hoidon tarpeessa, niin täytyy ohjata terveydenhuollon palveluihin.
No sitten täällä on vielä nämä viimeiset kolme suositusta, eli täällä on toimintakyvyn arvioinnin kirjaamisesta, eli ne täytyy organisaatiossa sopia, että kuinka ne kirjataan. Sitten se, että niin kuin sanoin tuossa aikaisemminkin, niin suositeltavaa olisi, että se toimintakyvyn arviointi johtaa johonkin. Eli joko niin, että se nuori jatkaa sillä nykyisellä palvelulla, tai sitten ohjataan johonkin muuhun sopivaan palveluun tai yhteistyötahon luokse. Ja siis jatketaan nykyisellä palvelulla, jos näyttää siltä, että tilanne ei vaadi muutosta. Ja sitten suositus 13 toteaa, että tuloksia voidaan hyödyntää organisaation johtamisessa, tehtyjen toimenpiteiden vaikutusten arvioinnissa, voimavarojen suuntaamisessa ja yleisesti nuorten tilanteen seurannassa. Eli tässä oli nämä 13 suositusta, joita siihen suositukseen, julkaistuun suositukseen sisältyy. Ja se, että mitä tämä nyt sitten ihan käytännössä tarkoittaa, kun nuoria ammatilliseen kuntoutukseen ohjataan, niin tarkoittaa sitä, että jatkossa sen kentällä työskentelevän ammattilaisen, eli teidän arvio on merkittävä osa sitä, kun me arvioidaan nuoren ammatillisen kuntoutuksen myöntämisen edellytyksiä. Eli ajatuksena on, että te toimitatte siitä arvioinnista yhteenvedon Kelaan, ja näin ollen Kelassa ei sitten enää tarvitsisi haastatella niin ehkä syvällisesti tätä nuorta, vaan se tieto, osaaminen, mikä teillä sen nuoren kanssa on, tai se käsitys, mikä teillä on siellä jo syntynyt, ja se siirtyisi sitten meille Kelaan, sille kuntoutuksen asiantuntijalle, joka sitten sitä hakemusta on ratkaisemassa. Ja ajatuksena meillä on, että ainakin pidemmällä aikavälillä niin tämä haastattelujen tarve vähenisi. Mutta kuitenkaan tämä ammattilaisen arvio, eli vaikkapa sosiaalitoimen etsivä nuorisotyön ohjaamon TYP-toimipisteessä työskentelevän oppilaitoksen niin edelleen arvio, ei jatkossakaan ole se edellytys sille, että nuori voisi hakeutua sinne kuntoutukseen. Eli tästä ei ole tarkoitus tulla mitään niin kuin vastinetta tavallaan lääkärin lausunnolle, että aina pitäisi olla tämä yhteenveto, jotta voi nuoren ammatillista kuntoutusta hakea, vaan nuori voi hakea siihen hakeutua itsekin ilman mitään tällaista toimintakyvyn arviota. Eli 21.3. tuosta puuttuu kellonaika tästä dialta, mutta se on kello 12-15, järjestetään nyt sitten nuorten kanssa työskenteleville tahoille koulutus, THL ja Kela, ja se on Kelan päätalon auditoriossa ja myös sitten webinaarina, eli voi verkon kautta seurata, ja sekin koulutus tallennetaan. Eli jos ette silloin 21.3. pääse paikan päälle tai seuraamaan webinaarina, niin voitte sitten myöhemmin katsoa sen tallenteen, ja silloin käydään läpi tarkemmin tätä suositusta. Sitten haluan tässä yhteydessä myös kertoa, että me ollaan aloittamassa tämmöistä ohjaamojen tämmöisen onnihankkeen, psykososiaalisen tuen hankkeen kanssa kokeilua, nyt tässä 1.4.–30.6, jossa on mukana nyt näitä kehittämiskoordinaattoreita tämän onnihankkeen kehittämiskoordinaattoreita, joita on kaikkiaan 20 niin eri puolilta Suomea, ja tarkoitus on testata nyt sitten tämmöisen yhteenvetolomakkeen toimivuutta, eli me ollaan siihen luonnosteltu jo tämmöistä yhteenvetolomaketta, mihin sitten tämä kehittämiskoordinaattori yhdessä nuoren kanssa kirjaisi niitä tietoja, ja se sitten toimitettaisiin Kelaan, ja me kokeillaan tässä nyt myös sitä, että se korvaisi myös niin kuin sen haastattelun, eli tavallaan se nuoren tilanne kartoitettaisiin ja nuori myöskin haastateltaisiin siellä yhteistyötaholla. Ja tarkemmat ohjeet sitten tuolla onkin, näen jo, että on kysymys siitä, että miten näitä voidaan toimittaa ja miten tietosuoja, jos Kelaan toimitetaan näitä yhteenvetolomakkeita. Tällä hetkellä meillä on ajatus, että se tehdään aina yhdessä sen nuoren kanssa, mutta tarkemmat ohjeet siitä, että miten se yhteenveto kirjataan ja miten toimitetaan Kelaan, niin on meillä tällä hetkellä tekeillä vielä, että varmaan tuossa 21.3. koulutuksessa ollaan sitten viisaampia senkin osalta. Joo, kiitos. Tässä oli minun osuus ja sitten mä antaisin Annelle puheenvuoron. Kiitos Johanna. Eli sitten siirrytään siihen, että kuinka nuori ohjataan kuntoutukseen, miten sitä haetaan ja tarkastellaan hieman nuoren ammatillisen kuntoutuksen suhdetta muuhun kuntoutukseen.
Eli tähän kuvaan on kiteytetty nuoren polku sieltä teiltä nuoren kanssa työskentelevä yhteistyökumppanin luota nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluun. Eli nuoren reitti alkaa siitä, kun te olette nuoren kanssa työskennellessä havainneet, että nuorella on kuntoutuksen tarve. Ja keskustelette nuoren kanssa tilanteesta ja otatte yhdessä nuoren kanssa yhteyttä Kelaan. Kelassa se tieto välitetään kuntoutuskäsittelijälle, joka ottaa sitten yhteyttä ja sopii sen haastatteluajan. Ja sovittuna aikana nuori haastatellaan. Eli tämä on nyt sitä tämänhetkistä toimintatapaa, tuo mitä Johanna äsken kertoi siitä, että jatkossa niitä haastatteluja on vähempi, niin se on sitten kun se tuleva koulutus on pidetty ja sitä arviointisuositusta ruvetaan käyttämään, mutta tällä hetkellä mennään näin, että Kelassa haastatellaan. Ja te voitte olla nuoren tukena siinä haastattelun yhteydessä, mikäli nuori niin haluaa, ja teillä on Skype-yhteys käytettävissä, eli että Kelan ja teidän Skype-yhteyden välityksellä voidaan sitten se nuoren haastattelu hoitaa. Osa nuorista on sillä tavalla, että he voi kokea se helpommaksi sen Kelan käsittelijän kanssa puhumiseen, kun heillä on siellä se oma tuttu työntekijä mukana. Ja haastattelun aikana nuoren kanssa käydään läpi myös se, mihin kuntoutukseen nuori on hakemassa. Eli nuoren ei tarvitse sitä itse tietää, vaan se pohditaan siinä yhdessä sen käsittelijän kanssa sitten se nuoren tilanteeseen soveltuva kuntoutuspalvelu. Ja tämän haastattelun jälkeen Kela antaa päätöksen kuntoutuksesta, ja se on ihan kirjallinen päätös, ja lähetetään tiedoksi niin nuorelle kuin sitten sinne kuntoutuksen palveluntuottajallekin. Ja kun se palveluntuottaja on saanut päätöksen postitse, niin hän ottaa yhteyttä nuoreen, ja sitten se sopii sen kuntoutuksen aloitusajan. Eli tämä oli niin kuin lyhykäisesti se, mikä on nuoren tie kuntoutuspalveluun. Tässä on sitten vielä siitä ohjautumisesta tarkemmin. Eli nuori voi ohjautua nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluihin 3 reittiä pitkin. Eli joko niin, että nuori itse tai hänen läheisensä ottaa yhteyttä Kelaan, tai toisena vaihtoehtona yhteistyötaho, eli te otatte nuoren kanssa yhteyttä Kelaan, tai sitten kolmanneksi Kelan etuuskäsittelijä tai palveluneuvoja tunnistaa kuntoutuksellisen tuen tarpeessa olevan nuoren täällä Kelassa muun etuuskäsittelyyhteydessä. Eli näistä ohjautumisen tavoista tuo kakkosvaihtoehto on nyt sitten se, jonka tuossa edellisen dian kuvalla esitin. Eli että te yhteistyökumppanit ja nuori otatte yhdessä Kelan yhteyttä. Tällä hetkellä hakeminen tosiaan tapahtuu siten, että se Kelan kuntoutuksen etuuskäsittelijä haastattelee sen nuoren ja ottaa siinä samalla vastaan suullisen hakemuksen. Eli etuuskäsittelijä täyttää sitä nuorta haastatellessaan semmoista haastattelurunkoa, joka toimii sitten samalla suullisena hakemuksena. Ja nuoren ei itse tarvitse toimittaa mitään hakemuksia, lääkärinlausuntoja eikä mitään muitakaan papereita Kelalle. No sitten, kuinka te saatte nuoren kanssa yhteyden Kelaan? Eli joko soittamalla Kelan kuntoutuksen viranomaislinjalle tai sitten vakuutuspiirikohtaiseen Skype-ringiin. Eli nämä Skype-ringit on perustettu nuorten asioiden joustavasti hoitamiseksi. Ja toki se Skype-yhteyden saaminen edellyttää, että teidän ja Kelan välillä on federoitu yhteys. Sitä tarvittaessa voidaan selvitellä sitten yhteistyössä, että kuinka se federoitu yhteys saadaan, mikäli teillä ei sitä vielä ole. No sitten nuoren ammatillisen kuntoutuksen suhteesta muuhun kuntoutukseen. Eli nuoren ammatillisen kuntoutukseen on kehitetty uusi Kelan matalan kynnyksen kuntoutuspalvelu, eli nuottivalmennus, joka nyt sivuaa jossain määrin sosiaalista kuntoutusta. Ja tähän diahan on nyt pyritty havainnollistamaan sitä nuottivalmennuksen ja sosiaalisen kuntoutuksen eroa. Eli sosiaalisessa kuntoutuksessa se nuoren
Yksilöllinen psykososiaalinen tuki ja lähityö on vahvempaa, syvempää ja pitkäaikaisempaa kuin nuottivalmennuksessa, jossa se tuen tarve on määrällisesti vähäisempää. Ja sosiaaliseen kuntoutukseen voi liittyä myös erilaisia toiminnallisia ryhmiä, vapaaehtoistoimintaa, työtoimintaa, jota nuottivalmennuksessa ei ole. Ja Kelan järjestämä nuoren ammatillinen kuntoutus ei sisällä sosiaalityötä tai sosiaaliohjausta. Ja nuottivalmennus on ammatillista kuntoutusta. Ja sen vuoksi siinä on aina ainakin pidemmän aikavälin tavoitteena opiskelu- ja työelämään suuntaaminen. Sosiaalisen kuntoutuksen tarpeen piirteitä on, että palvelut suuntaavat nuoren omaan jokapäiväiseen elämään, eli siihen nuoren omaan arkeen. Ja tavoitteena on usein se, että se arkielämä sujuu, eli ihan ruoanlaitto, siivous, asiointi kodin ulkopuolella. Eli sen osalta voisi ajatella näin, että sängystä ylös ja ovesta ulos. Mutta sitten nuoren ammatillinen kuntoutus eroaa sosiaalisen kuntoutuksen palveluista siinä, että ammatillisen kuntoutuksen tavoitteena on alusta lähtien se nuoren ohjautuminen kohti työelämää, vaikkakin se tavoite voi toteutua pidemmällä aikavälillä. Eli sen nuoren arkielämän on oltava jo siinä kuosissa, että hän voi alkaa pohtimaan sitä polkuaan sinne opiskeluihin ja työelämään. Sosiaalisen kuntoutuksen palveluja ja nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluja voidaan järjestää nuorelle rinnakkain silloin, kun nuorella on samanaikaisesti sekä sosiaalisen kuntoutuksen että ammatillisen kuntoutuksen palvelutarvetta. Ja sosiaalisen kuntoutuksen palveluilla on myös mahdollista tukea nuorta hakemaan Kelan ammatillista kuntoutusta ja vastaavasti myös päinvastoin, mikäli nuori on ensin tullut Kelan kuntoutuspalveluiden piiriin. Eli ajatuksena se, että se ottaa kopin, jonka luo nuori ensin ohjautuu, ja sen jälkeen tehdään sit yhteistyötä nuorelle tarpeellisen verkoston ja palveluiden saamiseksi. Nyt lainmuutoksen myötä myös opiskelijan on mahdollista saada nuoren ammatillista kuntoutusta. Silloin kun se toimintakyvyn heikentyminen estää häntä jatkamasta opintojaan, tai ne opinnot on keskeytynyt tai ovat vaarassa keskeytyä. Opiskelijan eroamista oppilaitoksesta ei edellytetä. Eli aivan siellä projektin alussa oli vielä se ajatus, että se nuori on täysin opintojen ja työn ulkopuolella. Mutta sitten tuon kokeiluvuoden ja lainvalmistelun aikaan on todettu, että myös näillä niin sanotusti oppilaitoksen kirjoilla roikkuvilla nuorilla on kuntoutuksen tarvetta. Eli nämä on monesti niitä nuoria, että heillä on opiskeluoikeus, mutta opinnot ei tosiasiallisesti etene, eikä nuori saa niitä opintosuorituksia aikaan, ja tästä syystä ne nuoren opinnot on vaarassa keskeytyä. Ja oppilaitoksen tukitoimet eivät ole olleet riittäviä nuoren auttamiseksi. Opintojen etenemisestä nuoren ei tarvitse kuntoutusta hakiessaan toimittaa kirjallisia selvityksiä. Luotetaan siihen nuoren kertomaan. Ja toki Kelalla tutkitaan sitten muun muassa järjestelmien kautta tulevia opintotietoja. Ja toki silloin, kun nuoren ohjaavana tahona kuntoutukseen on esimerkiksi oppilaitoksen kuraattori tai opinto-ohjaaja, niin häneltä saadaan sitten yhteydenoton yhteydessä tiedot siitä nuoren opintojen etenemättömyydestä. No sitten nuoren ammatillisen kuntoutuksen suhteesta opiskeluhuoltoon. Eli nuoren ammatillinen kuntoutus eroaa opiskeluhuollon palveluista siinä, että kyseessä on kuntouttava palvelu. Nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa edistetään yksilöllisesti sitä nuoren toimintakykyä ja kykyä opiskella, ja siten mahdollistetaan opintojen jatkaminen. Tärkeää on huomioida, että nuoren avuksi on käytetty niitä opiskeluhuollon tukitoimia, mutta ne eivät ole olleet sen nuoren tilanteessa riittäviä. Joten nuori sitten voidaan ohjata Kelaan saamaan lisätueksi sitten ammatillisen kuntoutuksen palveluja. Sitten tässä on muutamia esimerkkejä nuorten tilanteista ja niihin liittyvästä kuntoutuksesta.
Eli tässä ensimmäinen esimerkki on 21-vuotias nainen, joka on päässyt koevapauteen ja asuu nyt ensimmäistä kertaa yksin. Hän on suorittanut siivousalan perustutkinnon 2016 ja työkokemusta on vuokratyöfirman kautta hieman. Eli hän on ollut suorittamassa vankeusrangaistusta ja päässyt nyt koevapauteen. Ja sitten hänelle on laadittu se koevapauden edellyttämä viikkotuntisuunnitelma, joka sisältää sit sitä työskentelyä siellä työvoimaan vuokraavan yrityksen kautta, tässä tapauksessa hallisiivouskohteessa. Ja viikkotunteja siellä voi olla 10 tuntia viikko tai välillä enemmänkin, riippuen sit siitä muusta toimintavelvoitteen täyttävästä ohjelmasta. Tämän nuoren toimintakyky on siten, että hänellä on sitä tuen tarvetta arjessa ja käytännön asioiden hoitamisessa ja tuen tarvetta itsenäistymisessä. Ja hänellä on negatiivisia psyykkisiä oireita, ahdistusta, surua, pelkoa, epäonnistumisen tunteita ja kertoo niiden johtuvan tästä elämäntilanteesta. Mutta tällä nuorella on kumminkin halu oppia elämää itsenäisesti, pysyä päihteettömänä ja rikoksettomana. Ja tavoitteena on, että hän voisi työllistyä. Nuorelle on haettu nuottivalmennusta tueksi ja jatkumoksi Rikosseuraamuslaitoksen ohjaukselle, joka jatkuu vielä koevapauden ajan vähenemässä määrin. Ja tälle nuorelle nuottivalmennus on myönnetty. Eli tavoitteena on tukea ammatillisia tavoitteita ja siirtyä saattaen pois Rikosseuraamuslaitoksen ohjauksesta yhteiskunnan muihin palveluihin. Ja tässä on ajateltu, että nuoren kohdalla voidaan luoda tarvittava tukiverkko sen nuottivalmennuksen kautta. Toki kuntien sosiaalityöntekijät tekee myös yhteistyötä RISEn kanssa ja varsinkin näiden erityistä tukea tarvitsevien kohdalla, joille yleensä nimitetään sitten oma työntekijä. Eli siellä on sitten nuoren apuna ja tukena toivon mukaan sitten hyvä verkosto. Tämän nuoren kohdalla katsottiin, että koska tämä tarvitsi tukea itsenäisessä asumisessa, asioiden hoitamisessa, elämänhallinnassa ja työllistymisasioissa, niin, ja siellä oli tämä työllistymistavoite hänellä selvästi nähtävissä, niin nuottivalmennuksen keinoin voidaan tukea sitten nuoren tavoitetta tästä päihteettömästä ja rikoksettomasta elämästä ja integroitua yhteiskuntaan. No sitten toinen esimerkki on 28-vuotias perheellinen nainen, jolla on 3 lasta. Elikkä hän on koulutukselta lähihoitaja, mutta ei ole juurikaan työskennellyt kodin ulkopuolella. Toimii keskimmäisen lapsensa omaishoitajana. Lapsi on vaikeavammainen ja hän saa siitä omaishoidon korvausta kunnalta. Hän kokee jaksamattomuutta ja jännittää ja kokee toivottomuutta. Ja kokee niin, että se vammaisen lapsen hoitaminen vie häneltä kaiken energian. Joskus aiemmin hänellä on ollut mielialaoireilua ja terapiaakin, mutta tällä hetkellä ei ole hoitokontaktia. Tavoitteena hänellä kuitenkin olisi löytää muuta työtä kuin hoitoalan työtä. Kun hän sitä omaishoitajan työtä tekee siellä kotona, niin hän sen takia sitten kokee, että ne hänen voimavarat ei sinne hoitoalan työhön riittäisi. TE-toimistosta hän ei ole saanut esimerkiksi työkokeilua, koska hän toimii omaishoitajana. Ja se johtuu siitä, että TE-palveluissa on erilainen tulkinta omaishoitajuudesta, eli omaishoitajuus tulkitaan työksi. Ja sen vuoksi TE-palvelut ei pysty auttamaan nuorta siinä hänen tilanteessaan heidän palveluvalikollaan. Eli tällä nuorella on negatiivisia tunteita, kynnys siirtyä kotoa työelämään sekä epävarmuutta siitä ammattialastaan. Ja nuottivalmennus on myönnetty tällekin nuorelle tukemaan ammatillisia tavoitteita ja työelämään siirtymistä. Eli tässä katsottiin, että se nuotti on tarkoituksenmukainen kuntoutus tälle nuorelle, koska hän on nuori, jolla on koulutus, mutta ei työkokemusta.
Ja omaishoitajuutta ei katsota sellaiseksi työksi, joka estäisi sen nuottivalmennuksen myöntämisen. Hänen omat voimavarat eivät ole riittäneet siihen sopivan työn etsimiseen ja tulevaisuuden suunnitteluun. No sitten kolmas esimerkki on 21-vuotias mies, joka opiskelee liiketalouden perustutkintoa toista vuotta. Eli hän on aloittanut syyslukukauden elokuussa opintojen alkaessa, mutta sitten syyskuusta lähtien ei ole osallistunut opetukseen, eivätkä ne opinnot ole edenneet. Eli opinnot on vaarassa keskeytyä. Hänellä on lievää ahdistuneisuutta, motivaatio-ongelmia, oikein mikä ei kiinnosta, ja hän kokee myös yksinäisyyttä. Ja opinto-ohjaajan kanssa ovat laatineet sitten suunnitelmaa siitä opintojen suorittamisesta, ja hän on tavannut myös oppilaitoksen terveydenhoitajaa. Ja opinto-ohjaaja ohjaamana on sitten hakeutunut nuottivalmennukseen, ja nuoren tilanteessa on selvästi nähtävissä vaara opintojen keskeytymisestä. Ja nuottivalmennus on myönnetty sitten ehkäisemään opintojen keskeyttämistä ja tukemaan sitä opintojen etenemistä. Sitten viimeinen esimerkki on 28-vuotias mies. Hän on suorittanut peruskoulun, mutta ammatillista koulutusta hänellä ei ole. Eli peruskoulun jälkeen on saanut opiskelupaikan ammattikoulusta, mutta ei sitä opiskelua ole pystynyt aloittamaan, koska olisi pitänyt muuttaa toiselle paikkakunnalle ja hän ei ole saanut sitä muuttoa organisoitua. On ollut sitten toimeentulotuen varassa peruskoulun jälkeen nyt usean vuoden. TE-palveluiden kautta on vuonna 2010 hänet ohjattu terveydentilaselvittelyyn, todettu työkyvyttömäksi ja hän on saanut vuoden ajan sairauspäivärahaa, jonka jälkeen se työkyvyttömyys on edelleen jatkunut ja nuori on ollut nyt kuntoutustuella jo usean vuoden ajan. Syynä on psyykkiset ongelmat. Hän asuu maalla, lähimpään kauppa on 30 kilometriä ja puulämmitteisessä talossa. Eli siellä myös sitten liikkuminen on haasteellista, hänellä ei ole autoa käytössä. Eli tämän nuoren tavoitteena on kuntoutua ja saada elämä hallintaan. On hakenut nuottivalmennusta yhdessä psykiatrian poliklinikan sosiaalityöntekijän kanssa ja sitä on haettu lisätueksi nuoren tilanteeseen, kun on katsottu, että nuorella on kapasiteettia eteenpäin menoa ja joitakin haaveitakin häneltä löytyy. Kuitenkin tässä tämä nuoren toimintakyky on semmoinen, että hän liikkuu ulkona ja asioilla vaan tukihenkilön kanssa. Hänellä on hoitosuhde psykiatriselle poliklinikalle, jossa on säännölliset käynnit sairaanhoitajan vastaanotolla. Ja tukihenkilönä hänellä on sosiaalisen kuntoutuksen ohjaaja, jota hän tapaa lähes viikoittain. Ja lisäksi on käynnistymässä sosiaaliohjaajan vetämä arjenhallintaryhmä, jossa sitä omaa elämänhallintaa sitten käydään läpi. Eli tämän nuoren kohdalla tilanne oli se, että hänelle sitä nuottivalmennusta ei ole myönnetty, koska sitä ei ole katsottu tämän nuoren tilanteessa tarkoituksenmukaiseksi. Eli se työelämään suuntautuminen on vielä kaukana ja hänellä on selvästi suuri sosiaalisen kuntoutuksen tarve. Siellä on paljon tukitoimia käytössä, oli hoitosuhde psykiatriselle poliklinikalle, jonne säännölliset käynnit ja tukihenkilönä sosiaalisen kuntoutuksen ohjaaja ja sitten vielä se arjenhallintaryhmäkin. Eli nuottivalmennus ei ollut hänen kohdallaan tarkoituksenmukainen toimenpide tässä vaiheessa. No sitten Milla jatkaa palveluista. No niin, kello on nyt 13.40 ja toivottavasti siellä ollaan palattu takaisin kuulostelemaan tätä meidän koulutusta ja nyt sitten kun on käyty näitä lakiperusteita lävitse ja sitten sitä toimintakyvyn arviointia, ohjautumista, hakemista, niin nyt sitten käydään vielä läpi tätä, että minkälaisia palveluja meillä Kelasta on mahdollista sitten järjestää tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen lakiperusteen kautta. Eli ammatillinen kuntoutusselvitys on sellainen meidän ammatillisen kuntoutuksen toimenpide, mitä Kela on järjestänyt 2015 vuodesta lähtien.
Ja tämä on nyt näille nuorillekin mahdollista ilman lääkärin lausuntoa. Eli sen ammatillisen kuntoutusselvityksen tavoitteena on se ammatillisen kuntoutuksen suunnitelman laatiminen. Ammatillinen kuntoutusselvitys toteutetaan avomuotoisena kuntoutuksena, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että kuntoutuja osallistuu niin kuin päivittäin sinne kuntoutukseen, mutta viettää sitten ilta- ja yöajan kotona. Että voidaan myös järjestää se majoitus niissä tilanteissa, jos kulkeminen sinne kuntoutuksen palveluntuottajan luo olisi hankalaa ja on sitten muita syitä, millä perusteella sitten voi palveluntuottaja järjestää sitten nuorelle majoituksen tämän kuntoutusjakson ajaksi. Tämä selvitys kokonaisuutena kestää enintään 13 kuntoutuspäivää ja sitten tähän selvitykseen voi liittyä lisäksi 1-3 seurantapäivää ja palveluntuottajan yhteydenottoja liittyy myös tähän seurantavaiheeseen. Kokonaisuutenaan tämä ammatillinen kuntoutusselvitys toteutetaan 12 kuukauden kuluessa siitä, kun tämä kunto aloitetaan. Ammatillinen kuntoutusselvitys jakautuu 3 eri vaiheeseen, eli siihen sisältyy alkuvaihe, joka on kestoltaan 2-4 kuntoutuspäivää. Ja tämä alkuvaihe voidaan toteuttaa yhtenä kokonaisuutena, jaksotettuna tai myös sitten siten, että jokainen yksittäinen kuntoutuspäivä toteutetaan erillisenä päivänä. Ja nyt tähän uuteen kuntoutusselvitykseen ollaan tuotu alkuvaiheeseen myös tällainen motivointipäivä, eli jos siinä tarvitaan kuntoutujan motivoitumista tähän ammatilliseen kuntoutukseen ja asioiden selkeyttämiseen ja suunnitelman laatimiseen, niin silloin tämä aloitusosuus on kestoltaan 3-4 päivää. Ja tätä alkuvaihetta seuraa sitten jatkovaihe, joka on tarkoitettu sitten enemmänkin siihen, että siinä tarkastellaan sitten sitä laadittavaa suunnitelmaa ja mietitään sitä, että minkälaisilla ammatillisen kuntoutuksen keinoilla voidaan päästä sitten kohti sitä työ- tai opiskeluelämää. Jatkovaiheen kesto on enintään 9 kuntoutuspäivää ja täällä on mahdollisuus myös toteuttaa osa kuntoutuspäivistä etäkuntoutuksena. Ja samalla tavalla kuin tämä alkuvaihe, niin myös tämä jatkovaihe voidaan toteuttaa yhtenä kokonaisuutena jaksotettuna tai sitten erillisinä päivinä ennen tätä seurantavaihetta, joka sitten sisältää 1-3 kuntoutuspäivää sen kuntoutujan yksilöllisen tarpeen mukaan. Ja näiden seurantapäivien lisäksi palveluntuottaja pitää yhteyttä tähän kuntoutujaan ja ikään kuin seuraa sen laaditun suunnitelman toteutumista ja ammatillisen kuntoutuksen käynnistymistä. No, ammatillisella kuntoutusselvityksellä on tavoitteita, eli tavoitteena on, että tunnistetaan ja arvioidaan sen kuntoutujan kanssa hänen työ- ja toimintakykyynsä, opiskelukykyynsä vaikuttavia tekijöitä. Kuntoutujan kanssa selvitetään mahdollisuuksia ammatillisen ja myös lääkinnällisen kuntoutuksen mahdollisuuksiin. Selvitellään sitä, että onko jotain sellaisia kuntoutuksellisia tarpeita. Tavoitteena on edistää kuntoutujan valmiuksia vastata työmarkkinoiden haasteisiin koulutuksen, työelämätaitojen kohentumisen ja henkilökohtaisten voimavarojen kehittymisen kautta. Ja täällä kuntoutusselvityksessä on myös merkitys siinä, että kun sitä motivaatiota haetaan, niin ohjataan myös sitä kuntoutujaa itseään tunnistamaan omat mahdollisuutensa ja voimavaransa. Eli keskeistä nimenomaan näiden nuorten osalta on tämä, että pyritään vaikuttamaan siihen syrjäytymiseen ehkäisevästi, eli löytyy niitä hyviäkin puolia sen nuoren tilanteesta, mitkä tukee sitten niitä mahdollisuuksia kuntoutua. Ja tosiaan niin kuin tuossa keltaisessa laatikossa on tämä keskeinen asia, eli ammatillinen kuntoutusselvitys tuottaa yksilöllisen ammatillisen kuntoutussuunnitelman kuntoutusvaihtoehtoineen. Ja yleensä edellyttää se, että se kuntoutussuunnitelma voidaan laatia niin sitä, että se kuntoutusselvitys toteutuu kokonaisuutena, että pelkästään siinä alkuvaiheen aikana ei pystytä monestikaan sitä suunnitelmaa vielä laatia, vaan edellyttää sitten sitä jatkovaihettakin edes joidenkin kuntoutuspäivien osalta. No, ammatillisen kuntoutusselvityksen
osalta täällä on tällaisia erilaisia teemoja, mitkä on tuossa ylimmässä laatikossa. Eli kartoitetaan sitä ammatillista tilannetta, selvitetään sitä taustaa, onko mahdollisesti koulutuksia olemassa, onko jo työkokemusta karttunut. Yhtenä teemana on minä toimijana, jossa selvitetään niitä kuntoutujan omia vahvuuksia, mielenkiinnon kohteita. Sitten työ- ja toimintakyvyn tukemisessa haetaan niitä erilaisia keinoja ja palvelutarpeita, millä voidaan tukea sitä toimintaa. Ja opiskelussa ja työelämässä selviytyminen on hyvin keskeinen teema ja siihen haetaan myös näiden edellisten teemojen puitteisvastauksia, että millä tavoin voidaan tukea parhaiten sitä opiskelussa ja työelämässä selviytymistä. Ammatillista kuntoutusselvitystä on aina toteuttamassa moniammatillinen työryhmä. Eli tähän ryhmään kuuluu lääkäri, psykologi, sosiaalityöntekijä tai sosionomi ja lisäksi työelämän asiantuntija. Moniammatillisen työryhmän lisäksi kuntoutusselvityksen toteuttamiseen osallistuu erityistyöntekijöitä. Eli siellä voi olla mahdollisuus, että siellä on mukana erikoislääkäri, neuropsykologi, fysioterapeutti tai työfysioterapeutti, toimintaterapeutti ja nuoriso-ohjaaja. Ja nyt sitten tähän 16-29-vuotiaiden eli nuorten ryhmään kuuluvien ammatillisen kuntoutusselvityksen toteuttamiseen osallistuu aina nuoriso-ohjaaja. Ja lisäksi sitten tämän nuoren yksilöllisen tarpeen mukaan valitut 1-3 muuta erityistyöntekijää. Eli siellä on aina tämä moniammatillinen työryhmä taustalla, eli he työskentelevät aina ammatillisessa kuntoutusselvityksessä ja lisäksi sitten täältä erityistyöntekijälaatikosta nuoriso-ohjaajan lisäksi voi olla sitten myös muita tarpeellisia erityistyöntekijöitä toteuttamassa kuntoutusselvitystä. Ja näiden nuorten osalta niin tässä majoituksen ja ruokailun järjestämisessä on tietynlaisia asioita. Eli niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin tämä on avomuotoista kuntoutusta, mutta niissä tilanteissa, joissa se majoituksen ja täyshoidon järjestäminen on tarkoituksenmukaista esimerkiksi pitkien matkojen tai hankalien kulkuyhteyksien takia, niin se voidaan järjestää. Ja Kela ei sinänsä osallistu tähän arviointiin, vaan palveluntuottaja sitten arvioi sen tilanteen, eli tarvitseeko tämä kuntoutuja majoitusta. Ja jos on kysymys niinkin nuoresta henkilöstä, joka lähtee tällaiseen ammatilliseen kuntoutusselvitykseen, eli hän ei ole vielä täysi-ikäinen, eli on alle 18-vuotias, niin sitten on vielä rajoituksia siinä, että palvelua voi toteuttaa vain sellainen palveluntuottaja, joka pystyy sitten järjestämään sekä tämän kuntoutuksen että majoituksen samassa laitosyksikössä. Eli meillä osittain palveluntuottajat, jotka toteuttaa ammatillista kuntoutusselvitystä, niin ovat sellaisia, jotka sitten ovat järjestäneet majoituksen muuten kuin siellä omissa tiloissaan. Eli on erilaisia avoyksikköjä toteuttamassa kuntoutusta, niin alle 18-vuotiaiden kohdalla sellaista palveluntuottajaa ei voida valita. No milloin tämä ammatillinen kuntoutusselvitys voi sitten nuoren tilanteessa olla järkevää? Nuori voi olla työtön tai sitten hänellä on lyhytaikaisia työsuhteita ja on sellaisia toimintakykyyn liittyviä rajoitteita, jotka heikentää työllistymismahdollisuuksia. Nuori ei kykene asettamaan itselleen opiskelu- tai työelämätavoitetta. Nuorella ei ole opiskelupaikkaa ja toimintakyvyn rajoitteet heikentää kykyä opiskella. No joidenkin nuorten kohdalla saattaa olla, että opinnot on aloitettu, mutta ne ei vaan etene ja ovat vaarassa keskeytyä. Ammatillinen kuntoutusselvitys voi tulla kyseeseen myös silloin, jos nuori on keskeyttänyt asettaa siviilipalveluksen ja hänen elämäntilanteensa on hyvin selkiytymätön, eikä löydy sitten omin keinoin sitä suuntaa eteenpäin. Myös vankilasta vapautuva nuori saattaa olla tarpeessa sille moniammatilliselle tuelle, jota tämä kuntoutusselvitys voi tarjota sen suunnitelman laatimiseksi. Nyt sitten työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus, eli TEAK näin arkikielessä monesti, on meidän työkokeilun ja työhönvalmennuksen palvelut sisältävä yhdistelmäpalvelu. Ja
tämä on sitten sellainen palvelu, jolla suunnataan jo selkeästi sinne työelämään. Eli tämän TEAC-kuntoutuksen tavoitteena on tukea siirtymistä palkkatyöhön tai yrittäjäksi. Ja kuntoutus soveltuu sellaisille henkilöille, jotka tarvitsevat tukea esimerkiksi soveltuvan ammattialan, opiskelualan tai työtehtävän valintaan ja sen soveltuvuuden varmistamiseen. Tai sitten he tarvitsevat tukea ulkopuoliseen työpaikkaan työllistymisessä ja palkkatyösuhteen muodostumisessa. Tai sitten se tuen tarve liittyy ammatillisten tavoitteiden, työkykyä vastaavien ammattialojen, soveltuvien työnkuvien ja työpaikkojen täsmentämisessä ennen ulkopuoliseen työpaikkaan siirtymistä. Eli tuossa nyt nämä tavoitteet vähän viittaakin siihen, että meillä on tämän yhden palvelun sisällä ikään kuin monta palvelua. Eli tämä työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus sisältää 3 erilaista palvelulinjaa. Ja näistä sitten täällä Kelas-asian käsittelyn yhteydessä asiakkaan kanssa päädytään sitten joihinkin näistä 3, eli katsotaan, että mikä asiakkaan tilanteessa parhaiten soveltuu siihen hänen kuntoutustarpeeseensa. Eli monesti nuorten kohdalla, jolla ei vielä esimerkiksi ole ammatillista tutkintoa, niin lähdetään matkaan sillä työkokeilulla. Eli siellä tuetaan tätä urasuunnitelman tekoa ja pystytään kokeilla työkokeilun kautta erilaisia alavaihtoehtoja ja erilaisia työvaihtoehtoja. No, työhönvalmennus sitten on sellainen linja, jossa sitten tuetaan sitä työpaikan löytymistä enemmänkin. Eli se, että siellä voi olla sitten sitä ammattitutkintoa jo taustalla ja enemmänkin on vaan se, että pääsee näyttämään sitä omaa osaamistaan sinne työpaikalle ja mahdollisesti sitten työhönvalmennuksen kautta myös työllistymään työsuhteeseen. Ja ehkä näistä niin sanotusti järein linja on tämä työkokeilu ja työhönvalmennuksen yhdistelmälinja. Eli yleensä sellaisille henkilöille voidaan lähteä tätä kuntoutuspalvelulinjaa sitten myöntämään, joilla on lähtökohtaisesti jo hyvin runsas tuen tarve. Eli tiedetään se, että hän tulee tarvitsemaan ensinnäkin paljon sitä palveluntuottajan tukea siinä työkokeiluvaiheessa, että pystyy siellä esimerkiksi palveluntuottajan tiloissa, työkokeilutiloissa kokeilemaan erilaisia työtehtäviä. Eli kynnys siirtyä sinne oikealle työpaikalle työkokeiluun on vielä suuri. Ja myös näiden nuorten kohdalla niin ihan samalla tavalla kuin sitten muutenkin niin mietitään näitä erilaisia, mikä on se paras kuntoutusvaihtoehto näistä TEAC:in palvelulinjoista. No, mitä tämä lainmuutos sitten tarkoittaa käytännössä täällä työllistymistä edistävän ammatillisen kuntoutuksen palvelukuvauksessa nuorten osalta? No, sinällään tämä palvelu sisällöltään ei muutu ja nuoria on ollut sitten jo aikaisemmin tästä TEAC-kuntoutuksessa sen niin sanotusti perinteisen ammatillisen kuntoutuksen päätökselle. Eli sinällään tämä lakimuutos ei tähän TEAC-palveluun ole tuonut oikeastaan mitään uutta. Eli täällä on tällainen samanlainen sykli, missä on erilaisia vaiheita, miten sitten edetään tämän kuntoutuspalvelun kautta kohti sitä työelämää. No, nuottivalmennus on mainittukin täällä jo useampaan kertaan. Eli se on nyt sitten sellainen palvelu, mitä me myönnetään ihan pelkästään tämän uuden lakiperusteen perusteella, eli sen 7a-pykälän mukaisena kuntoutuksena nuorille. Ja tähän palveluun sisältyy tämä henkilökohtainen valmentajan palvelu, eli myönnetään yhdellä kertaa 20-60 minuutin pituista käyntikertaa. Lisäksi tähän nuottivalmennukseen sisältyy näiden yksilöllisten käyntikertojen lisäksi valmentajan tekemä tarpeellinen verkostotyö ja yhteydenpito nuoreen ja muihin yhteistyötahoihin. Nuottivalmennuksessa käytetään menetelmänä ratkaisukeskeistä työotetta ja lisäksi erilaisia toiminnallisia menetelmiä, jonka avulla sitten käydään läpi erilaisia nuorelle merkityksellisiä asioita. Ja tämä on tällainen jalkautuva kuntoutuspalvelu, eli valmennusta toteutetaan siellä, missä se nuori liikkuu ja missä hän viettää aikaansa.
Eli tämä on vähän poikkeaa meidän muista palveluista, eli palveluntuottaja menee sen nuoren luo eikä toisinpäin. Nuottivalmennuksessa teemoina on nuoren vahvuuksien ja toiminnan esteiden kartoittaminen ja muutosmotivaation vahvistaminen. Ja hyvin keskeistä on huomata se, että vaikka tämä on tällainen matalan kynnyksen palvelu, niin siellä kuitenkin se tavoite on siellä ammatilliselle polulle suuntaamisessa. Eli tämä, vaikka on tällaista, monesti puhutaan täällä keskenään ammatillisen kuntoutuksen prevaiheesta, eli tällaisesta esivaiheesta, niin kuitenkin siellä täytyy jonkinlaista itua syttyä sitten siitä, että se ammatillinen työelämä siellä odottaa ja sitä kohti lähdetään suuntaamaan. Mutta kuitenkin tällainen matala tavoite on tässä, eli nuori saadaan kiinnostumaan omasta elämäntilanteestaan, tulevaisuuden suunnittelusta ja suuntaamisesta sinne opiskeluun ja työelämään. Eli Anne tuossa aikaisemmin puhukin tästä, että miten nuottivalmennus eroaa tuosta sosiaalisesta kuntoutuksesta, niin siinä se ehkä se keskeisin ero on, että tämä on kuitenkin ammatillista kuntoutusta ja siinä suunnataan kohti sitä työelämää. No yksi toimenpide, mitä voidaan vielä myöntää tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen lainsäädännön perusteella, on koulutuskokeilu. Ja koulutuskokeilu on sellainen meillä vähän poikkeuksellinenkin toimenpide, että tässä meillä ei ole mitään erityisiä palveluntuottajia, eikä tämä koulutuskokeilun toteuttaminen perustu minkäänlaiseen meidän palvelukuvaukseen, niin kuin oikeastaan suurin osa muista meidän toimenpiteistä. Eli koulutuskokeilu voidaan toteuttaa oppilaitoksessa, jos nuorella on erityisiä vaikeuksia esimerkiksi koulutusalan valinnassa. Nuorella voi olla oppimiseen liittyviä ongelmia, voi olla motivoitumisongelmia, monesti taustalla on keskeytyneitä opintoja jo. Eli niissä tilanteissa on hyväkin sitten lähteä kartoittamaan sitä valittavan koulutusalan ja opiskelumuotoa. Eli ettei sinne tulisi uusia keskeyttämisiä, vaan voitaisiin varmistaa sitä, että se opiskeluala kiinnostaa nuorta ja sitten se opiskelumuoto on soveltuva hänen tilanteessaan. Koulutuskokeilu on kestoltaan enintään 10 vuorokautta, eli periaatteessa 2 opiskeluviikkoa, kun yleensä maanantaista perjantaihin opiskellaan. Ja tavoitteena on se, että nuori tutustuu siihen opiskelukouluelämään ja arvioi samalla sitä kiinnostustaan siihen koulutusalaan. Samalla ajatellaan, että hän saa myös käsitystä sen koulutuksen asettamista vaatimuksista ja myös siitä, että mitä sitten tämä ammattiala edellyttää siltä nuorelta sen ammattitutkinnon suorittamisen jälkeen, kun siirtyy työelämään. Ja siinä kohtaa, jos tätä koulutuskokeilua haetaan Kelasta nuoren ammatillisena kuntoutuksena, niin nuorella tulee itsellä olla sitten jo hankittuna se koulutuskokeilupaikka ja sovittuna oikeastaan se ajankohtakin sen oppilaitoksen kanssa, että milloin se voidaan toteuttaa siellä se koulutuskokeilu. Ja Kela korvaa sitten oppilaitokselle siitä koulutuskokeilun toteuttamisesta aiheutuvat kustannukset. No, Heidi puhuikin tuosta siitä lain yhteistyövelvoitteesta, niin tässä on ehkä muutama asia, mitä nyt eri palvelukuvauksista ja eri palveluiden tarkoituksista on kerännyt vaan tähän dialle, että mitä tämä verkostotyö nyt sitten tarkoittaa näissä nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluissa. Eli ajatuksena on se, että tämän nuoren kanssa toimivien tahojen asiantuntemus voidaan yhdistää ja siten edistää ja tukea sitä kuntoutujaa saavuttamaan tavoitettaan. Ja yhteistyötä tekemällä voidaan aina parhaiten varmistaa sitä kuntoutusprosessin etenemistä. Ja se, että nyt verkostotyötä sisältyy myös näihin meidän palveluiden palvelukuvauksiin, niin se nimenomaan on ajatuksena, että se mahdollistaa tätä moniammatillisen asiantuntijuuden jakamista, erilaisten neuvottelujen pitämistä, tiedonvaihtoa ammattilaisten kesken ja keskusteluja sekä nuoren että nuoren lähitoimijoiden välillä. Ja keskeistä on tietysti se, että yhteistyön kautta tämä voidaan varmistaa, että nuori saa kaikilta eri tahoilta ne tarvitsemansa tukitoimet ja palvelut.
Ja myös tämä viimeinen kohta on tietysti merkittävä, eli sitä nuoren kokonaistilanteesta saadaan aina sitten yhteistyössä paras käsitys, kun voidaan vaihtaa sitä tietoa, mitä ehkä toisella taholla on jostakin muusta asiasta kuin mistä, vaikka sanotaan, että vaikka Kelas ei ole, mutta vaikka ohjaamolla on jotakin tietynlaista tietoa. No niin, nyt sitten siirrän puheenvuoron Annelle sinne kuntoutusrahaan. Ole hyvä. Kiitos. Eli mä tosissaan käyn seuraavaksi läpi tämän toimeentulon näkökulmasta tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen aikaa. Ja tässä ei käydä läpi näitä kuntoutusrahan yleisiä myöntöedellytyksiä, vaan nimenomaan se näkökulma on nyt se, että miten kuntoutusraha päätös tehdään ja määräytyy tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen päätöksen perusteella. Eli silloin kun kuntoutus perustuu tähän nuoren ammatillisen kuntoutuksen päätökseen, niin kuntoutusrahaa voidaan maksaa koko kuntoutuksen arvioidun keston ajan, joka tarkoittaa sitä, että sitä maksetaan myös ajoilta, jolloin odottaa, että se kuntoutuspalvelu käynnistyy, ja näiden kuntoutusjaksojen ja päivien välisiltä ajoilta. On pyritty tällä lainmuutoksella siihen, että toimeentulo olisi turvattu tämän koko kuntoutuksen keston ajan. Kuntoutuspäätöstä seuraavasta päivästä sinne ihan viimeiseen kuntoutuksen seurantapäivään asti. Ja tässä nyt heti huomioitava ihan vaan se, että kuntoutusraha tosiaan käyttäytyy tässä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa ja muussa ammatillisessa kuntoutuksessa hieman eri tavalla. Ja sillä kun halutaan se toimeentulo turvata tällä kuntoutusrahalla, niin se tarkoittaa sitä, että ei olisi näitä siirtymisiä eri etuuksien välillä kuntoutuksen aikana. Eli tässä kuitenkin, kun asiakas saa sen päätöksen siitä nuoren ammatillisesta kuntoutuksesta, niin asiakas saa edelleen myös päätöksen kuntoutusrahasta. Eli kaksi päätöstä asiakas saa, vaikka se sille samalle aikaa kuin kuntoutus kestää, niin annetaan se kuntoutusrahapäätös. Ja niitä ei välttämättä saa samanaikaisesti. Eli pyritään siihen, että voitaisiin tehdä samanaikaisesti, mutta se ei välttämättä toteudu. No, kuntoutusrahassa on kuitenkin aina se, tai ei aina, mutta on oma vastuuaika. Ja näissä kaikissa nuoren ammatillisen kuntoutuksen toimenpiteissä on yksi päivä. Ja kuntoutusrahaa maksetaan jokaiselta arkipäivältä, ja arkipäiviähän on viikossa 6. Eli myös lauantailta maksetaan kuntoutusrahaa. Eli puhutaan tällaista kalenterin mustista päivistä, niin niiltä kaikilta päiviltä kuntoutusrahaa maksetaan. Kuntoutuspäivän kestoa ei nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa tutkita Kelassa. Ne on määritelty siellä eri palvelukuvauksissa, mutta kuntoutusrahan maksamista varten niin sitä ei tutkita. Kuten tuossa Heidi jo aikaisemmin, kun näitä lakipykälistä kertoi, niin siellä se muutoskin on. Kuntoutusraha maksetaan asiakkaan ilmoittamalle pankkitilille maksukausittain ja aina jälkikäteen. Ensimmäinen maksukausi on 6 arkipäivää siitä maksettavan ajan alusta, ja sitten seuraavat on se 25 päivää aina sinne kuntoutusjakson loppuun asti. Eli noin kerran kuukaudessa tuon alun jälkeen on se maksupäivä. Ja asiakas näkee omasta päätöksestään ne maksupäivät, ja myös ne maksupäivät näkyy asiointipalvelussa. Kuten tuossa aikaisemmin jo totesin, niin se kuntoutusrahapäätös perustuu arvioon siitä kuntoutuksen toteutusajasta. Ja silloinhan meidän on täytynyt määritellä ne arviot siitä toteutusajasta. Ja näille eri toimenpiteille on arvioitu niiden siitä luonteesta riippuen se toteutusaika.
Ja ammatillisella kuntoutusselvityksellä tai siihen, kun asiakas lähtee ja saa siitä päätöksen, niin silloin kuntoutusraha myönnetään 8 kuukauden ajalle. Työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus, niin siinä kuntoutusraha myönnetään 10 kuukauden ajalle. Nuottivalmennuksessa 5 kuukauden ajalle ja tähän koulutuskokeiluun 3 kuukauden ajalle. Näitä aikoja voidaan tarkistaa ja tarkistetaan, jos se on tarpeen, eli tämä kuntoutusta ei saada pätevästä syystä vietyä loppuun tällä arvioidulla ajalla. Eli kun me saadaan siitä tietopalvelun tuottajalta, asiakkaalta selvitystä, että se jatkuisikin pidempään, niin silloin voidaan tarkistaa. Mutta nämä on pyritty siihen malliin nämä toteutusajat arvioimaan, että se koko kuntoutus olisi saatu päätökseen. No sitten tästä kuntoutusrahan määrästä. Eli kuntoutusrahan määrä voi perustua verotuksessa todettuun työtuloon. Eli tänä vuonna, kun kuntoutus alkaa, niin käytetään 2017 verotuksessa todettuja työtuloja, jotka me saadaan suoraan meidän järjestelmään verottajalta. Ne voi perustua myös asiakkaan esittämään työtuloon, jos niitä työtuloja on tätä kuntoutusta edeltävästi ja ne on huomattavasti suuremmat kuin verotuksessa todetut työtulot. Tai sitten edeltävän etuuden määrään. Eli esimerkiksi asiakas on ollut ennen kuntoutusta työttömänä työnhakijana, saanut työmarkkinatukea, niin me verrataan myös sitä määrän perustumista siihen edeltävään etuuteen. Mutta jollei minkään muun perusteella saada parempaa tulosta aikaiseksi, niin aina asiakas saa vähimmäismääräisen kuntoutusrahan, joka on tänä vuonna toi reilu 31 euroa per päivä. Eli noin 785 euroa kuukaudessa on tänä vuonna kuntoutusrahan ammatillisen kuntoutuksen vähimmäismäärä. Tätä vähimmäismäärää asiakas saa myös koko niiltä odotus- ja väliajoilta vähintään aina. Eli saattaa olla, että jos asiakkaalla ei ole siellä muuta etuutta tai työtuloja taustalla, niin silloin asiakkaan kuntoutusraha on sen koko kuntoutuksen ajan, tämä 31-39 per päivä. Ja kuntoutusraha on veronalainen etuus. Ja me pyritään siinä hakemisvaiheessa, kun asiakkaan kanssa kuntoutusrahasta keskustellaan, niin myös huomioimaan tämä veronalaisuus ja keskustellaan siitä, että onko tarpeen hakea esimerkiksi muutosverokorttia etuutta varten. Pyritään ohjaamaan siinä. No sitten meillä on tällainen harkinnanvarainen etuus kuin ylläpitokorvaus, jolla voidaan tukea niitä mahdollisia ylimääräisiä kustannuksia, joita tästä kuntoutuksesta syntyy asiakkaalle. Ylläpitokorvauksen edellytyksenä on se, että tietenkin, että asiakkaalla on oikeus kuntoutusrahaan ja se, että kuntoutusrahan määrä on enintään tämä ammatillisen kuntoutuksen ajalta maksettavan vähimmäismäärän suuruinen. Jos asiakas saa suurempaa kuntoutusrahaa, niin ylläpitokorvaukseen ei ole oikeutta. Ja tietenkin asiakkaalle pitää siitä kuntoutuksesta syntyä ylimääräisiä kustannuksia. Tällainen helppo esimerkki on esimerkiksi matkakustannuksia kuntoutukseen siirtymistilanteissa. Jos niitä syntyy, niin me voidaan maksaa ylläpitokorvausta, joka on 9 euroa per päivä. Kiinteä summa, se on verotonta etuutta, eikä tätä ylläpitokorvausta huomioida esimerkiksi toimeentulotuessa tulona. Ylläpitokorvaus todella maksetaan vain näiltä kuntoutuspäiviltä tai jaksoilta ja käyntikerroilta, ei niiltä väli- ja odotusajoilta. No, kuntoutusrahaa pitää hakea, niin kuin kuntoutustakin, ja kuntoutusrahaa
tälle kohderyhmälle pyritään hakemaan samalla tavalla kuin kuntoutustakin, eli suullisesti. Eli silloin Kelan etuuskäsittelijä täyttää asiakkaan kanssa sen sähköisen hakemuksen. Mutta huomioitava on se, että et pelkkä kuntoutuksen hakeminen ei riitä, vaan kuntoutusrahaa pitää erikseen hakea. Mutta toivon mukaan se sujuisi niin, että se tehdään siinä samassa tilanteessa, kun asiakkaan kuntoutusasiaa käsitellään. Kuntoutusrahaa voi hakea myös meidän asiointipalvelun kautta verkosta, tai sitten meillä on hakemuslomake. Eli tietenkään ei ole sitä pakko sitä suullisesti siinä käsittelijän kanssa tehdä, jos ei näin halua. No sitten näistä asiakkaan eri etuuksista, kun kuntoutus alkaa. Eli pääsääntöisestihän toimeentuloa turvaavia etuuksia ei voi saada samanaikaisesti. Eli toinen etuus tulee lakkauttaa ennen päätöstä kuntoutusrahasta. Me Kelassa tutkitaan tilannetta ja keskustellaan asiakkaan kanssa, miten asiakas näkee tilanteen, ja eihän ole pakko hakea kuntoutusrahaa, jos asiakas katsoo, että se ei ole hänelle edullisinta. Aina pyritään siihen ratkaisuun, että se olisi se asiakkaalle edullisin tilanne. Toki asiakashan ei voi valita kuntoutusrahan ja toimeentulotuen väliltä, vaan toimeentulotuki on kuitenkin se viimesijainen etuus, niin silloinhan häntä ohjataan hakemaan aina kuntoutusrahaa. Tällä hetkellä meillä on tämmöinen haaste, joka on tunnistettu, on nämä kuntouttavan työtoiminnan asiakkaat, jotka ovat siis kuntouttavassa työtoiminnassa kuntoutuksen alkaessa. Ja on nyt käynyt ilmi, että tämä kuntoutusraha saattaa estää sen kuntouttavan työtoiminnan jatkumisen, joka ei tietenkään ole toivottava tilanne, että toinen etuus sitten sen saattaisi estää. Mutta meillä on tässä selvitystyö STM:n kanssa käynnissä ja selvitys siitä, että miten me saataisiin tämä asia parhain päin ratkeamaan. Mutta olemme tämmöisen pienen haasteen tässä meidän palvelujen viidakossa tunnistaneet. Ja sitten takaisin Millalle. Joo, kiitokset Annelle. Ja tähän on nyt kerätty niin sanotusti hyvä tietää -osioon muutamia asioita nyt tuolta meidän nettisivuilta, eli mistä sitten löytää vinkkiä ja asiaa näihin asioihin liittyen, mitä ollaan puhuttu. Eli nämä näkyy nyt varmasti aika pieneltä, mutta että tässä on vähän niin kuin tällaista karttaa, että jos menitte sitten tutkiskelemaan jossakin kohtaa näitä, että mitä sieltä kela.fi-yhteistyökumppanit-sivun kautta löytyy. Eli tässä vasemmalla ensimmäisenä on tämä yhteistyökumppaneiden niin sanotusti etusivu. Ja sieltä jos mennään, siirrytään tuonne kuntoutuspalveluihin, niin aukeaa sitten tämä oikealla puolella oleva kuntoutuspalvelun sisältöinen sivusto. Ja siellä nyt on tuolla punaisella ellipsillä ympyröity esimerkiksi palvelukuvaukset, niin siellä löytyy sitten tarkempaa tietoa näiden palveluiden sisällöstä, eli näistä nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluista, nuottivalmennus, ammatillinen kuntoutusselvitys ja sitten se työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus on sellaisia Kelassa standardoituja palveluita, jonka sisältö ja tämä palvelun rakenne ja kokonaisuus on kuvattu palvelukuvauksessa ja ne löytyy sitten tuolta. Toki sieltä löytyy hyvin paljon muutakin mielenkiintoista Kelan kuntoutuksen palveluista, mutta tässä kärjessä nyt nämä nuorten asiat. Ja tällä sivulla näkyy myös sitten heti tuossa oikealla tuollainen vihreä chattilaatikosto. Niin meillä on nykyisin käytössä alkanut, taisi olla lokakuuta, niin yhteistyökumppaneille tällainen chat-palvelu. Eli yhteistyökumppanit voivat esittää yleisellä tasolla kysymyksiä maanantaista perjantaihin kello välillä 9-3. Kuntoutusasioista esimerkiksi, että toki siellä on paljon muitakin etuuksia, mihin siellä vastataan, mutta myös näihin kuntoutukseen liittyviin yleisellä tasolla.
Eli yksittäistä henkilöä koskeviin asioihin ei voida täällä chatissa vastata, mutta että jos nyt joku asia sillä lailla niin kuin periaatteellisesti askarruttaa, niin sieltä voi sitten kysyä neuvoa sellaiseen tilanteeseen. Ja meillähän on erikseen puhelinpalveluyhteistyökumppaneille, eli se koskettaa myös kaikkia muita yhteistyökumppaneita, että välillä on kuullut sellaista, että on ajateltu, että se on vain viranomaistahoille oleva linja. Ja tämä varmasti on aikaisemmin ollutkin nimeltään viranomaislinja, mutta nykyään se on puhelinpalveluyhteistyökumppaneille, millä sitä markkinoidaan. Eli sinne voi aina silloin, kun on ikään kuin ammattinsa puolesta toimimassa esimerkiksi nuoren asiassa, niin soittaa ja pääsee ehkä sitten vähän rivakammin sieltä lävitse. No tuossa oikeassa sarakkeessa on sitten henkilöasiakkaan osalta, eli henkilöasiakkaiden sivun kautta löytyy myös hyvin tätä perustietoa ja sillä lailla asiakasta ohjaavaa tietoa esimerkiksi nuoren ammatillisen kuntoutuksen asioista. Ja tuossa on mainittu myös tämä kuntoutuksen valtakunnallinen palvelunumero, mihin sitten esimerkiksi nuorta itseään voi ohjata soittamaan, jos hän haluaa esimerkiksi tiedustella mahdollisuuksiaan tähän kuntoutukseen tai sitten jo olla niin kuin varaamassa sitten haastattelua varten aikaa. Ja meidän nettisivuilta löytyy henkilöasiakkaan puolelta sitten myös tämä ajanvarausmahdollisuus, eli sieltä voi varata sitten Kelan toimistoon tai puhelinpalveluun ajan, jolloin sitten esimerkiksi voi mennä Kelan toimistoon asioimaan tai sitten Kelasta soitetaan sovittuna aikana. Ja tämä ajanvarausjärjestelmä ei tarvitse mitään niin kuin tällaista kirjautumista, tunnistautumista, vaan siinä riittää, että on puhelinnumero, jonka sitten jättää sinne tietoihin, mihin sitten soitetaan Kelasta, jos tällaisesta puhelinajanvarauksesta on kysymys. Ja myös toimistoajanvarauksen kohdalla vaaditaan se puhelinnumero. No, palveluntuottajien haku, mistä on tässä tällainen kuvakaappaus, löytyy myös sieltä linkki sieltä yhteistyökumppanien ja Kelan. Se taitaa jää nyt tuonne vähän ainakin mulla alle, mutta tuolta oikealta alareunasta löytyy tässä sitä kuvaa. Niin sitä kautta voi etsiä sitten tietoa siitä, eli täältä löytyy ammatillisen kuntoutusselvityksen, nuottivalmennuksen ja tämän TEAKin osalta palveluntuottajat. Ja tällä hetkellä meillä käytössä oleva tämä palveluntuottajien haku perustuu niin sanotusti siihen, että miten näitä palveluita on hankittu. Ja tämän nuottivalmennuksen osalta tämä ei toimi täysin tarkoituksenmukaisesti. Eli nuottivalmennuspalvelut näkyvät täällä meidän haussa niin kuin koko vakuutuspiirin alueena, vaikka se palvelun toteuttaminen on mahdollista maakuntatasolla. Ja tuossa onkin sitten täällä tämä tällainen lisätietoa palkki tuotu tähän päälle, eli tuolta löytyy sitten kela.fi kautta nuottivalmennussivulta nämä nuottivalmennuksen palveluntuottajat ihan niin kuin nimettyinä, eli sieltä löytyy paremmin se tieto siitä, että minkä ikään kuin se nuori voi sitten maakuntansa asuinalueensa perusteella valita. No niin, eli nyt ollaan päästy sitten tähän kohtaan, tähän vaiheeseen, eli meille on tuolla chatissa tullutkin jo kysymyksiä ja voitaisiin oikeastaan niihin nyt sitten vastata tässä, kun meillä vielä aikaa on jäljellä. Heidi on koonnut niitä kysymyksiä tuonne, niin ole hyvä, Heidi. Kiitos, Milla. Eli koottiin tuolta niitä kysymyksiä, mitä chattikentässä on esitetty, ja sinne niitä toki voi yhä edelleen esittää. Ja mä täältä näitä luen, ja sitten täällä kelalaiset, kun koette, että tulee teille soveltuva kysymys, mihin olette jollakin tasolla edes päteviä vastaamaan, niin sitten vaan vastauksia kehiin. Eli lähdetään ensimmäisestä kysymyksestä. Miksi terveydenhuolto ei ole mukana lain yhteistyövelvoitteessa? Eli tässä esityksessä, kun kerroin siitä
nyt lakiin tuodusta yhteistyövelvoitteesta, niin siinä en ihan totta tarkemmin nostanut esiin terveydenhuoltoa nimeltä. Se johtuu ihan siitä, että terveydenhuolto on tämmöinen perinteisesti meille tuttu yhteistyötaho, ja esiin haluttiin nyt nostaa ennen kaikkea nämä ehkä vähän uudemmat tahot tässä ohjaamisessa. Mutta myös terveydenhuoltoa koskee ihan samalla tavalla tämä lain yhteistyövelvoite. Ja sen takia sitä ei myöskään ole erikseen nostettu tässä esityksessä, missä puhuttiin nuorten ammatillisesta kuntoutuksesta esiin, että nuorten ammatillisen kuntoutuksen kohderyhmään nyt on tarkoitettu kuuluvaksi ne nuoret, joilla ei välttämättä ole kiinteää suhdetta terveydenhuoltoon, eikä mitään todennettua sairautta tai vammaa. Mutta toki silloin, jos nuoren tilanne vaatii terveydenhuollon palveluita, niin nuori ohjataan aina terveydenhuollon palveluihin, ja myös terveydenhuollon kanssa tehdään tarpeenmukaista yhteistyötä. Sitten seuraavana kysymyksenä oli, että B-lääkärin lausuntoa ei siis enää tarvita. Se on ihan totta. Silloin kun haetaan nuoren ammatillista kuntoutusta, niin sairaus- tai vammadiagnoosia ei edellytetä, eikä myöskään B-lausuntoa tarvita. No sitten täällä oli kysymyksenä, että onko nuorelle itselle merkitystä, myöntääkö Kela ammatillisen vai nuoren ammatillisen kuntoutuksen. Ilmeisesti ainakin Kuran osalta vaikuttaa. Niin myönnettävän kuntoutuspalvelun osalta ei ole merkitystä sillä, että onko se myönnetty ammatillisena kuntoutuksena vai nuoren ammatillisena kuntoutuksena, vaan sisällöltään palvelu on samanlainen riippumatta siitä, kumpi lakiperuste siellä on taustalla. Eli jos asiakas menee esimerkiksi tähän ammatilliseen kuntoutusselvitykseen, niin hän saa aivan samanlaisen palvelun, on se sitten myönnetty ammatillisena tai nuoren ammatillisena kuntoutuksena. Se, minkä osalta sillä on toki merkitystä, on se, että tämän meidän perinteisen ammatillisen kuntoutuksen puolella meillä on laajempi palveluvalikko. Eli silloin, jos sairaus- tai vammadiagnoosi henkilöltä löytyy ja hän täyttää muutenkin tuon perinteisen ammatillisen kuntoutuksen edellytykset, niin silloin joitakin sellaisia palveluja on mahdollista ammatillisena kuntoutuksena myöntää, mitkä ei kuulu tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen piiriin. Ja Anne Flack voisi varmaan tuon kuntoutusrahan osalta täydentää, että onko nuorelle merkitystä, onko Kela myöntänyt kuntoutuksen ammatillisena tai nuoren ammatillisena kuntoutuksena. No kyllä sille hieman on merkitystä. Eli kuten tuossa sanoinkin esityksessäni, niin tässä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa annetaan kuntoutusrahapäätös heti kuntoutuspäätöksestä, niin sille arvioidulle toteutusajalle, esimerkiksi vaikka 5 kuukauden ajalle nuottivalmennukseen. Ammatillisessa kuntoutuksessa näin ei voida toimia. Eli siinä ensin tarvitaan selvitys siitä, että koska se kuntoutus alkaa ja sitä maksetaan odotusajalta ja väliajalta, siinä on enimmäisajat, joiden perusteella tätä voidaan maksaa. Että tässä on eroja. Kyllä. Eli ehkä enemmän ammatillisessa kuntoutuksessa versus nuoren ammatillinen, niin joudutaan kuntoutusrahapäätöksiä jaksottamaan. Ei anneta tällaista yhtenäistä könttää. Toivottavasti tämä vähän selvensi. No sitten seuraavana kysymyksenä oli, että tulevatko nämä kysymykset ja vastaukset näihin johonkin, niin Milla tuossa koulutuksen alussa totesikin, että jos nyt käy niin, että meillä aika loppuu kesken ja ei ehditä kaikkiin kysymyksiin vastaamaan, niin sitten niiden osalta vastaukset tulee samaan paikkaan kuin koulutusmateriaali. Tai jos on joku sen verran meille hankalahko kysymys, että siihen ei suoraan pystytä vastausta antamaan, niin myös näiden osalta sit vastaus tulee myöhemmin, mutta toivotaan, että tässä tehokkaasti saadaan vastauksia. Kysymyksiä niitä voi yhä sinne ja näyttääkin yhä tulevan. No sitten oli tämmöinen, että missä osallisuus tai sosiaalinen ja psykososiaalinen toimintakyky, niin tämän kysymyksen osalta, niin olisiko halu mahdollistaa, että kysymyksen esittänyt vielä avaa vähän enemmän. Tämä kysymys on tullut silloin siinä yhteydessä, kun Johanna esitteli tuota toimintakyvyn arviointia, niin onko tämä avautunut Johannan esityksen yhteydessä vai voisiko tätä kysymystä vielä avata enemmän?
Mä menen seuraavaan kysymykseen, niin katsotaan, että jos sinne vaikka tekstikenttään tulee sitten vielä vähän täydennettynä. No sitten täällä oli seuraava kysymys, että olen huomannut sellaisten asiakkaiden kohdalta, jotka ovat saaneet ammatillisen kuntoutuspäätöksen, esimerkiksi työllistymistä edistävästä kuntoutuksesta viime vuoden puolella, joilla on hoitokontakti olemassa ja hakemuksessa on ollut B-lausunto liitteenä, että he joutuvat hakemaan väliajalle työmarkkinatukea. Eli saavat kuntoutusrahaa vaan työhön valmennuksen ja työkokeilun läsnäolopäiviltä, eivätkä esimerkiksi väliajalta. Äskeinen puhuja mielestäni totesi, että jos nuori saa nimenomaan tämän nuoren ammatillisen kuntoutuspäätöksen, on hänellä mahdollisuus saada kuntoutusrahaa odotus- ja väliajalta. Niin tämä Annen esityksestä taisi ihan varmasti jo tullakin, mutta vastaatko Anne vielä kertaalleen tähän? Joo, eli siis näillä jotka on saanut viime vuoden puolella, niin he tosissaan tavallaan joutuvat hakemaan sille väliajalle työmarkkinatukea, ellei se väliaika ole lyhyt. Eli kyllä me ollaan siihen pyritty myös, että ei aina tämmöisissä lyhyissä katkoissa, lyhyissä väliajoissa ei tarvitsisi siirtyä etuudelta toiselle myöskään näissä niin sanottu normi ammatillisen kuntoutuksen toimenpiteissä. Mutta heillä on tosissaan se väliaika käyttäytyy eri tavalla kuin nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa. Hyvä. Sitten oli kysymys, että miten yhdenvertaisuus toteutuu, kun osa nuorista pääsee nyt tällä uudella joustavalla haulla, osa pidempää vievää reittiä B-lausuntoineen ja hakemuksineen? Voisiko jatkossa kehittää niin, että myös hoidon piirissä olevat nuoret pääsivät joustavammin ilman B-lausuntoa ammatillisen kuntoutuksen piiriin, kun sen tarve todetaan? Mitä tulee yhdenvertaisuuteen, niin tämän lainmuutoksen tavoitteena on ollut nimenomaan saada Kelan ammatillisen kuntoutuksen piiriin myös ne nuoret, jotka ei näitä meidän aikaisempia myöntöedellytyksiä ole täyttäneet, mutta jotka kuitenkin nähdään semmoiseksi kohderyhmäksi, joka voi ammatillisesta kuntoutuksesta hyötyä. Ja jos on semmoinen tilanne, että nuorella ei ole minkäänlaista hoitokontaktia, mutta esiin nousee, että terveyspuoltakin pitäisi selvitellä, niin semmoisessa kohdassa me voimme käynnistää kuntoutuksen nuoren ammatillisena kuntoutuksena, esimerkiksi ammatillisella kuntoutusselvityksellä. Ja siellähän on sitten moniammatillinen porukka nuoren tilannetta selvittämässä. Ja sitten mikäli nämä terveyspuolen diagnooseja sitten löytyy ja tämän perinteisen ammatillisen kuntoutuksen edellytykset täyttyy, niin jatkopolku menee sitten tämän meidän perinteisen ammatillisen kuntoutuksen väylän kautta. Mutta toki silloin, jos siellä ihan selkeä suhde on terveydenhuoltoon, niin se on myös sen nuoren kannalta, nuoren etu, että se terveydenhuolto on mukana siinä sitä ammatillisen kuntoutuksen tarvetta arvioimassa ja nähdään, että mitä terveydenhuollolla, mikä se terveydenhuollon tilanne on siinä kohtaa asiakkaalla. No sitten oli kysymys, että onko palvelun sopivuuden arvioinnissa ollut millaisia ongelmia, onko vielä tietoa? Niin tietoa me on tullut, että erityisesti nyt tähän nuottipalveluun on meillä ohjautunut todella sairaitakin nuoria. Ja tämä meidän mielestä kertoo terveydenhuollon palveluiden saavutettavuudessa olevista selkeistä ongelmista. Ja Kelassa ollaan tämän johdosta havaittu, että tarvittaisiin selvästi tämmöistä niin kutsuttua tehonuottia, joka olisi matalan kynnyksen tämmöinen nuotin kaltainen palvelu, joka sitten voitaisiin suunnata näille nuorille, joilla se selkeä sairaus tai vammadiagnoosi on. Niin kyllä me koko ajan seurataan sitä ja koitetaan pitää korvat höröllä, että miten sopivia palveluita nuorille pystytään räätälöimään ja jos sitten sopivaa palvelua ei löydy, niin siihen vastaamaan. Eli tämmöinen tehonuottikin on meillä suunnitteilla, mutta ei vielä käytännössä toteutuksessa. No sitten, miten tietosuoja toimii, jos näitä arvioita toimitetaan Kelaan? Onko Kelalla jotain suostumuslomaketta, jota voisi hyödyntää?
Niin, Johanna, tarvittaessa täydennä, mutta tarkoituksena on, että nuoren kanssa työskentelevä ammattilainen ja nuori toimittaisivat arvion Kelaan yhdessä. Ja tätä kokeillaan nyt Onni-hankkeen kanssa tehtävässä kokeilussa. No sitten, onko toisen asteen opiskelu ammatillista kuntoutusta? Haastatteleeko Kela tällöinkin nuoren? Toisen asteen opiskelu ei ole ammatillista kuntoutusta, eikä sitä voida tukea nuoren ammatillisena kuntoutuksena. Tässä on nyt ero yhdestä palvelusta, jota voidaan tukea perinteisellä ammatillisena kuntoutuksena, mutta ei tämän nuoren ammatillisena kuntoutuksena, mistä tässä koulutuksessa ollaan keskusteltu. Eli jotta koulutusta voitaisiin tukea ammatillisena kuntoutuksena, niin se edellyttää, että työ- tai opiskelukyky on heikentynyt sairauden tai vamman vuoksi. No sitten, voiko myös Kelan toimeentulotuen käsittelijä tunnistaa kuntoutustarpeen? Ja tästä Johanna lupasi vastata projektin kokemusten perusteella. Joo, eli kyllä voi lyhyesti ja ytimekkäästi. Eli me ollaan tässä nyt tosiaan tämän projektin aikana, kun kokeiltiin viime vuonna nuottivalmennusta ja sitten tätä ammatillista kuntoutusselvitystä nyt näille nuorille jo ilman lääkärinlausuntoa ja suullisesti hakemalla, niin on seurattu sitten sitä, että mistä näitä nuoria on näihin palveluihin ohjautunut, ja 60% noin näistä nuorista, keitä Kela on ohjautunut, on sieltä yhteistyötahoilta, teiltä ohjautunut, mutta Kelastakin on 28%, ja näistä varmaan valtaosa on nimenomaan toimeentulotuesta, mutta myös muista meidän etuuksista, ja tämä on mun mielestä siinä mielessä ihan hyvä luku, että me ei ole niin kuin varsinaisesti koulutettu meidän muiden etuuksien käsittelijöitä ainakaan tässä vaiheessa vielä tunnistamaan näitä nuoria, että siellä on ihan omatoimisesti alettu ohjaamaan tänne meidän kuntoutuksen asiantuntijoille näitä nuoria. Eli kyllä voi jatkossakin myös Kelasta tulla tämä aloite. Kiitos, Johanna. Ja sitten, jos nuottivalmennuksessa oleva nuori saa opiskelupaikan ja aloittaa opinnot, nuottivalmennus jatkuu opintojen rinnalla kuitenkin. Vaihtuuko toimeentuloksi opintoraha vai jatkuuko kuntoutusraha niin pitkään kuin nuottivalmennuskin? Niin, Anne, heittäisin palloa taas Anne F:n suuntaan. Joo, eli kun se kuntoutuspäätös pysyy siellä taustalla, niin nuottivalmennuksen ajalle niin tämä kuntoutusrahan maksaminen voi jatkua sinne valmennuksen loppuun asti ja sen jälkeen sitten opintoraha. Kiitos, Anne. Ja seuraava, onko Kelalla oma suostumuslomake tietojen vaihtoon ja yhteistyön tekemiseen? Kelalla ei ole omaa suostumuslomaketta tietojen vaihtoon ja yhteistyön tekemiseen. Kannustamme siihen, että nuoren kanssa yhdessä hoidettaisiin asioita suhteessa Kelaan, jolloin samalla tuetaan nuorta itseään asioiden hoitamisessa. Entä mitkä etuudet vaikuttavat kuntoutusrahaan? Ja sitten, jos voi tämmöisen tuplakysymyksen laittaa Annelle samalla, niin maksetaanko ylläpitokorvausta 6 päivästä viikossa? Joo, mitkä etuudet vaikuttaa kuntoutusrahaan? Tälle aika moni etuus vaikuttaa kuntoutusrahaan. Eli tämmöiset, mä puhuin muista etuuksista, jotka turvaa toimeentuloa. Ja esimerkkinä voisin ehkä sanoa ensinnä just nämä työttömyysetuudet, sairauspäivärahan, kuntoutustuen eli määräaikainen eläke. Niin kuin nyt ensimmäiseksi tulee mieleen, eli että niillä on vaikutusta. Eli esimerkiksi työttömyysturvaa ja sairauspäivärahaa ei voida maksaa samanaikaisesti. Ja eläke-etuus taas vaikuttaa kuntoutusrahan määrään. Että näitä on aika monia, jotka vaikuttaa siihen kuntoutusrahaan. Tuolla oli myöhemmin vastaan tässä samassa jo sitten taas, että kuntoutusraha sitten taas vaikuttaa esimerkiksi asumistukeen, koska kuntoutusraha on tuloa. Niin silloin saattaa juuri olla, että jos asiakas, joka lähtee tähän kuntoutukseen, on toimeentulotuen saaja, niin tämä kuntoutusrahan saaminen
aiheuttaa sitten sen niin toimeentulotukeen kuin myös asumistukeen tarkistustarpeen. Ja sitten vielä ylläpitokorvauksesta. Ylläpitokorvausta maksetaan niiltä kuntoutuspäiviltä. Eli jos heitetään nyt vaikka tämä ammatillinen kuntoutusselvitys esimerkiksi, jos siinä on yhden viikon aikana oltu kahtena päivänä kuntoutuksessa, maanantai ja tiistai, niin ne on ne kuntoutuspäivät sillä viikolla, niin niiltä päiviltä, kun se kuntoutus sitä aiheuttaa niitä ylimääräisiä kustannuksia, niiltä päiviltä voi saada ylläpitokorvauksen. Sitten ne seuraavat päivät, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, niiltä ei voi saada. Mutta jos hän olisi kuutena päivänä kuntoutuksessa, niin kyllä voisi saada. Olisikohan tämä tarpeeksi? Hyvä. No sitten täällä kysytään Anne tästä KU-110 lomakkeesta, että pitääkö oppilaitoksen edelleen toimittaa kyseinen lomake. Ja tämä on tämä nuoren kuntoutusrahaa koskeva henkilökohtainen opiskelu- ja kuntoutumissuunnitelma. Siis nythän tässä kohtaa tämä ei koske nuoren kuntoutusrahaa, nuoren ammatillisen kuntoutuksen kuntoutusraha on eri kuin nuoren kuntoutusraha. Ja sitten, riittääkö esimerkiksi kuraattorin näkemys huolesta opiskelijan opintojen mahdollisesta keskeytymisestä kuntoutusrahan hakemiseen? Tämä oikeasti varmaan koskee kuntoutusta, koska kuntoutusraha maksetaan sitten, jos se kuntoutuspäätös tehdään tälle asiakkaalle. Joo. Ja oikeastaan tuohon voisin vastata, että kyllä periaatteessa sinällänsä riittää, eli oppilaitosten, nämä nuorten kanssa oppilashuoltotyötä tekevät henkilöt, niin on hyvin keskeisiä siinä, että kun he nuoren kanssa miettivät sitä, että miksi ne opinnot ei etene ja muuta, ja jos siellä on nähtävillä sitä tuen tarvetta, ja kuraattori tai opinto-ohjaaja tunnistaa sitä, sillä nuorella näitä toimintakyvyn heikentymisen haasteita, niin toki mielellään voi ohjata sitten Kelaan selvittämään mahdollisuuksia tähän esimerkiksi, että voisi sitä vähän niin kuin tauolla olevia opintojaan niin kuin saada etenemään vaikka sen nuottivalmennuksen tuella. Eli kyllä se riittää. No sitten täällä kysytään, että miksi puhelinpalvelussa yhteistyökumppaneille ei ole annettu tietoja ja Kelan puolelta on kysytty, onko työntekijä virassa? Joo, tämä ei ollut nyt. Tämä oli semmoinen vähän hankalampi kysymys. En tiedä, onkohan kellään muulla kelalaisella tähän mitään näkökulmaa, mitä osaisi suoraan sanoa. Mietin, että liittyisiköhän tämä tietojen luovutus pykäliin ja niissä, jos ollaan hyvin tarkasti tutkittu sitä kohtaa, jossa todetaan, että valtion ja kunnan viranomaiselta valtion ja kunnan viranomaisille tietojen luovuttamista, että jos tämä liittyisi jotenkin siihen, mutta en kyllä valitettavasti osaa sanoa, että mikä tässä taustalla on ollut. Eikä ilmeisesti oikein meillä kukaan muukaan tiedä, että tähän emme valitettavasti osaa vastata. Sitten on kysymyksenä, että ymmärsimmekö oikein, että asiakas voi saada työmarkkinatukea, vaikka olisi ammatillisessa kuntoutuksessa? Siis joo, jos siellä nyt sitten ei ole mitään, meidän näkökulmasta hän voisi olla työmarkkinatuella ja tämmöisessä avomuotoisessa kuntoutuksessa, että työmarkkinatuen saamisella ei olisi siihen vaikutusta. Eli sitten tietenkin, että jos hänellä on siellä just tämä kuntouttava työtoiminta tai muu, niin sitten hän siinä tulee ongelmia tai haasteita, mutta siis
se ei estä kuntoutukseen osallistumista, ymmärtääksemme, eikä ole siis pakko hakea kuntoutusrahaa. Hyvä. Sitten millä perusteilla TEAKin palvelulinja valitaan Kelan suunnalla? On ollut niin vaihtelevia päätöksiä palvelulinjan suhteen. Milla tuota esityksessään koittikin avata, mutta osaisitko Milla vielä vähän tarkentaa? Joo, eli hyvin keskeisesti siinä nyt niin kuin tämän palvelulinjan valinnassa pyritään miettimään sitä tilannetta, että onko siinä niin kuin ajatuksena se, että haetaan sitä sopivaa ammattia, koulutusalaa. Eli sekin ratkaisee paljon, että mikä se tilanne on ollut aikaisemmin. Onko siellä jo suoritettua ammattitutkintoa, eli oltaisiin suuntaamassa niin kuin kohti työelämää. Vai onko sitten tilanne se, että siihen selkiytymättömään ammatilliseen tilanteeseen haetaan vielä sitä suuntaa, jolloin ikään kuin työkokeilun palvelulinja olisi se, millä lähdetään liikenteeseen. Ja sitten niin kuin sanoinkin, että tämä yhdistelmäpalvelulinja on sitten niihin tilanteisiin, jossa on niin kuin selkeästi nähtävillä se, että joko se toimintakyky on niin heikentynyt tai sitten muuten on sellaisia haasteita, että tarvitaan pitkäkestoista kuntoutusta ja nimenomaan esimerkiksi mahdollisuutta siihen, että voidaan sitä työkokeilua toteuttaa siellä palveluntuottajan työkokeilutiloissa ennen siirtymistä sitten sinne niin sanotusti oikealle työpaikalle kokeilemaan sitä oikeaa työtä. En osaa nyt oikeastaan sen tarkemmin sanoa, mutta yleensä niin kun tässä on ehkä ne keskeiset asiat, minkä pohjalta sitä mietitään, mikä linja on sitten paras mahdollinen. No sitten, jos kuntoutuksen aikana tulee satunnaisia työpäiviä asiakkaalle, vaikuttaako kuntoutusrahan saantiin? No kyllä ne voi vaikuttaa, koska yksi kuntoutusrahan yleisistä myöntöedellytyksistä on se, että on estynyt tekemästä työtään. Eli jos sinä päivänä, kun osallistuu kuntoutukseen, niin pitäisi olla estynyt tekemästä sitä työtään, niin silloinhan sitä kuntoutusrahaa ei pääsääntöisesti sinä päivänä voi saada. Sitten taas, kun on näitä kuntoutuksen välisiä aikoja, niin silloinhan me kuitenkin tarkastellaan sitä, että jos asiakkaalla onkin sinä aikana tuloa, eli hänen toimeentulonsa olisi vaikka turvattu sillä työtuloilla, niin silloin siellä saattaa olla vaikutusta siihen väliajan kuntoutusrahaan. Mutta se pitää sitten tarkastella, että jos ne on tosiaan vain yksittäisiä työpäiviä, että mikä se vaikutus on. Mutta niistä pitää ilmoittaa meille. Siinä on myös kuntoutusrahapäätöksessä. Kerrotaan tästä ilmoitusvelvollisuudesta, niin sitten me tutkitaan asiaa. Sitten kysytään, että jos kesken ammattikoulua näyttää siltä, että opiskelijan opiskelut ovat vaarassa keskeytyä, niin kuntoutusrahaa voi siis hakea. Eli niin kuin Anne tuossa pari kysymystä aikaisemmin totesi, niin kuntoutusrahan hakeminen tai kuntoutusraha edellyttää tässä, että siellä on taustalla kuntoutuspäätös. Eli jos opiskelijan opiskelut ovat vaarassa keskeytyä, niin silloin pitäisi sitten hakea ammatillista kuntoutusta. Ja nyt sitten tässä on tämä ero, että mitkä siellä on taustalla, että onko siellä sitä sairautta tai vammaa taustalla, niin saattaisiko tulla sitten joku tarpeellinen, tarkoituksenmukainen ammatillisen kuntoutuksen palvelu myönnettäväksi meidän perinteisen ammatillisen kuntoutuksen kautta. Ja sitten sen päätöksen pohjalta myös kuntoutusraha, tai jos sitä sairautta tai vammaa ei ole, mutta siellä muuten on nämä opinnot, jotka uhkaa keskeytyä, ja katsotaan, että siellä nuoren ammatillisessa kuntoutuksessa edellytykset täyttyy, toimintakyky on olennaisesti heikentynyt, ja joku nuoren ammatillisen kuntoutuksen näistä palveluista olisi tarkoituksenmukainen, ja se myönnetään, niin silloin se päätös on ikään kuin pohjana sille haettavalle kuntoutusrahalle. Sitten seuraava kysymys. Jos opiskelijalla on vaikea lukivaikeus ja opinnot eivät etene, minimissään 5 opintopistettä kautta opintotukikuukausia pitkittyvät esim. Tällaisen oppimisvaikeuden kautta, voiko hän hakea kuntoutuspalvelua Kelan opintotuen sijasta? No tässäkin nyt taas on sitten se ero, että
vähän eri palvelut on meillä käytössä riippuen siitä, että onko se tämä perinteinen ammatillinen kuntoutus, joka edellyttää sitä sairautta tai vammaa, jonka johdosta sitten esimerkiksi koulutuspäätös olisi mahdollista tehdä ja sitä kautta sitten saada myös kuntoutusrahaa, vai sitten, että jos sitä sairautta tai vammaa ei nuorella ole, mutta toimintakyky on olennaisesti heikentynyt, niin silloin on sitten nämä aikaisemmin todetut ammatillinen kuntoutusselvitys, tämä TEAKki, koulutuskokeilu ja nuottivalmennus, jotka on ne palvelut, mitkä saattaisivat olla mahdollisia. Toki siinä pitää silloin katsoa, että mikä se tilanne on, minkä takia nämä opinnot on pitkittynyt ja olisiko sitten joku näistä meidän palveluista semmoinen, mikä voisi siihen tilanteeseen vastata. Ja sitä kautta sitten, jos palvelu tulee myönnettäväksi, niin myös sen kyseisen palvelun ajalle tulee myönnettäväksi kuntoutusraha. Sitten, oliko nuottivalmennuksen ehtona, ettei asiakkaalla ole aktiivista hoitokontaktia terveydenhuoltoon? Ei ole nuottivalmennuksen ehtona, ettei asiakkaalla ole aktiivista hoitokontaktia terveydenhuoltoon. Tämä nuottivalmennus on nyt ainoa palvelu, mikä löytyy niin sanotusti ainoastaan tämän uuden nuoren ammatillisen kuntoutuksen palveluvalikon alta. Eli tämä on nyt tämmöistä kelakieltä, että kun meillä on tietyt pykälät, jonka perusteella tiettyjä palveluita voidaan myöntää, niin ainoastaan tämän nuoren ammatillisen kuntoutuksen pykälän alta voidaan nuottivalmennus myöntää. Mutta vaikka, ja se voidaan myöntää silloin, kun täyttyy se, että nuoren toimintakyky on olennaisesti heikentynyt ja katsotaan, että se on tarpeen ja tarkoituksenmukainen tämä nuottivalmennus. Mutta se on myös mahdollista myöntää sellaiselle nuorelle, joka sinänsä täyttää sen meidän perinteisen ammatillisen kuntoutuksen edellytykset, jos katsotaan, että nimenomaan tämä nuottivalmennus olisi hänelle tarkoituksenmukaisin palvelu. Mutta vastauksena lyhyesti kysymykseen, oliko nuottivalmennuksen ehtona, ettei asiakkaalla ole aktiivista hoitokontaktia terveydenhuoltoon, ei ole ehtona. Sitten, jos nuorelle työtön on myönnetty 5 kuukaudeksi kuntoutusraha ja palveluntuottajan kanssa halutaan välissä tehdä työkokeiluja ja tai koulutuskokeiluja, meneekö ne TE-toimiston kautta tai muulla tuella ja TE-toimiston sopimuksilla, jos näin, jatkuuko kuntoutusraha sen jälkeen? Ensimmäiseksi mulle tulee mieleen se, että no ensinnäkin se, että tässä olisi 5 kuukaudeksi myönnetty, eli siellä olisi nuottivalmennus ymmärtääkseni, ja silloin, jos lähdetään töihin, eli työkokeiluun siinä kesken kuntoutuksen, niin se vaikuttaa kuntoutusrahaan kyllä. Eli tälleen, niin kuin, jos oikein niin kuin lähettäisiin vaikka työhön 8 viikkoa, niin ei siltä ajalta sitten kuntoutusrahaa tämän nuotin takia. Mutta sitten mä mietin sitä, tähän voi ammatillisen kuntoutuksen kollegat ottaa kantaa, että siinähän voisi tulla kysymykseen ehkä myös sitten tämä TEAKki meidän puolelta, eli ehkä ei välttämätön ole siirtymä TE-toimiston kautta näihin työkokeiluihin. Joo, voin tähän nyt vastata täältä ammatillisen kuntoutuksen puolelta, niin tosiaan meillä on nyt haluttu tuoda tänne niin kuin muitakin palveluita kuin mitä kokeiltiin tuon projektin aikana, eli ammatillinen kuntoutusselvitys ja tämä nuotti, niin haluttiin tuoda myös sitten näitä enemmän työelämään ja opiskeluelämään suuntaavia palveluja tänne nuorten ammatillisen kuntoutuksen palveluihin, eli tämä työkokeilu voi toteutua esimerkiksi tosiaan tuon TEAKin kautta ja myös se koulutuskokeilu voi toteutua Kelan nuoren ammatillisena kuntoutuksena, eli ei ole niin kuin mitenkään välttämätöntä siirtyä sinne TE-toimiston palveluihin tässä välissä. No sitten seuraava kysymys. Opiskelija saa kuntoutusrahaa ja on nyt pitkällä sairaslomalla. Oppilaitos vaatii yleensä keskeyttämään opinnot pitkän sairasloman ajaksi, mutta nyt opiskelija kieltäytyy keskeytyksestä,
koska silloin ei voisi saada kuntoutusrahaa. Voiko kuntoutusrahalla opiskeleva olla oppilaitoksen kirjoilla, miten kauan vai? Tässä olettaisin, että taustalla on nyt siis Kelan koulutuspäätös, jonka nojalla on kuntoutusraha myönnetty. Ja tässä toki meillä ei ole samaa 5 opintopisteen kuukausitason edellytystä kuin mikä on opintotuen puolella, mutta meilläkin seurantaa tehdään niiden opintojen etenemisen osalta. Osaiskohan Anne tai Milla avata tätä, Anne Koski tai Milla tätä, voiko, että miten tämä seurantapuoli meillä menee ja missä kohtaa sitten otetaan tarkempaan syyniin. Joo, no ehkä niin kuin ammatillisen kuntoutuksen osalta voin vastata, mutta niin kuin Anne Flak, toivon, että myös kuntoutusrahan osalta sitten täydennät vastausta. Eli ammatillisen kuntoutuksen päätös voi olla siellä voimassa, vaikka tämä nuori sitten olisi ikään kuin keskeyttänyt sairastumisen vuoksi joksikin aikaa sen päätöksen. Eli sinällään ei voida ottaa kantaa sitten siihen esimerkiksi, että miten oppilaitos suhtautuu tähän sairauden aiheuttamaan opintojen keskeyttämiseen. Ja tämä, että jos me lähtökohtaisesti sitten saadaan tietoa, että se henkilö ei opiskele sillä hetkellä, mutta vaikka ajatellaan, että puhutaan kuukausista tai näin, että seurataan sitä tilannetta sitten, että käynnistyykö ne opinnot uudelleen se sairasloman jälkeen ja se ammatillisen kuntoutuksen päätös voi olla siellä voimassa. Että toki sitten, jos näyttää, että pidemmälle ajalle opinnot on keskeytymässä, se sairastuminen on sen laatuista, että estää sen opiskelun ja näyttääkin pitkittyvän, niin silloin voidaan keskeyttää myös se ammatillisen kuntoutuksen päätös ja esimerkiksi lähteä myöhemmin uudestaan tukemaan uudella ammatillisen kuntoutuksen päätöksellä niitä jäljellä olevia opintoja, kun opiskelija toipuu sitten siihen opiskelukykyiseksi uudelleen. Mutta kuntoutusrahan osalta niin toivon, että Anne vielä sitten täydentää tätä vastausta. Joo, oikein hyvin samoilla linjoilla. Ehkä se vaan, että miettii, että jos on pitkällä sairauslomalla, niin silloinhan me kyllä mietitään, toki kuntoutusraha tosiaan, niin kuin Milla sanoi, niin perustuu siihen, aina siihen kuntoutuspäätökseen, mikä siellä on taustalla. Mutta se, että jos asiakas on pitkällä sairauslomalla, niin silloinhan me kyllä ohjataan häntä myös hakemaan sitä ehkä tarkoituksenmukaisinta etuutta, eli sairauspäivärahaa siihen ensisijaisesti, jos se pitkittyy tosiaan kuukausien pituiseksi. Niin, mutta se, että kuntoutusrahalla opiskelu, niin ei tosiaan voi ottaa siihen kantaa, että miten se oppilaitoksella kirjoilla oleminen menee. Sitten kysytään, että onko jo suoritettu ammatillinen koulutus este nuoren ammatillisen kuntoutuksen saamiseksi? Ei ole. Siellä mikki taitaa olla ihan kivoja keskusteluja, mutta jos sais mikin kiinni. Jos kuntoutusrahaa haetaan kesken ammatillisen koulutuksen, pitääkö arvioida valmistumisaika, eli se kuinka pitkään kuntoutusrahaa haetaan? Eli tässä nyt varmaan taas kuntoutuspäätös siellä taustalla, eli tämä koskisi nyt sitten taas, eli nyt muistutan, että kun tämä meidän koulutus koski nyt tätä nuoren ammatillista kuntoutusta, niin nyt aina siinä kohtaa, kun puhutaan näistä, että ammatillisena kuntoutuksena, jos myönnetään koulutus, jonka perusteella sitten myös kuntoutusraha tulisi maksuun, niin tämähän koskee nyt sitten sitä meidän perinteistä ammatillista kuntoutusta, eli nuoren ammatillisena kuntoutuksena henkilöille, joilla ei ole, jotka eivät täytä sitä, että heillä olisi sairaus tai vamma ja työ- ja opiskelukyky olisi sen takia heikentynyt, niin he eivät voi saada ammatillisena kuntoutuksena Kelasta koulutuspäätöstä ja sen perusteella kuntoutusrahaa. Mutta jos nyt tässä tarkoitetaan nimenomaan näitä, joilla on se sairaus tai vamma ja ovat saaneet Kelasta ammatillisen kuntoutuksen, sen perinteisen ammatillisen kuntoutuksen koulutuspäätöksen, niin siinä meillä se päätös tehdään sille tutkintoajalle
lähtökohtaisesti. Sitten kun henkilöiden tilanteet aina vaihtelee, niin jos opinnot sitten uhkaa pitkittyä, niin sitten meiltä on mahdollista hakea siihen kuntoutuspäätökseen niin sanotusti jatkoa. Ja sitten tutkitaan täällä silloin, että miten opinnot on edenneet ja mitkä on niiden pitkittymisen syy ollut. Ja kuntoutusraha noudattelee tässäkin sitten sitä tehtyä kuntoutuspäätöstä. Kuuluuko Heidin esittämä lukema kysymys? Okei, eli sulla loppuuko sulla niistä kuulokkeista virta? Ilmeisesti mun ääni kuitenkin kuuluu nyt sinne. Joo. Eli hyvä. Eli tältä kysymyksenä oli tämä, että voiko Nuotti-valmennuksessa oleva nuori palveluntuottajan yhteistyövelvoitteen kautta verkostoyhteistyön kautta osallistua kuntoutusta tukevaan hankemuotoiseen, esimerkiksi STEA-rahoitteiseen kuntoutukseen ilman, että kuntoutusrahan maksaminen katkeaa. Ja tätä kysymystä Anne Flakille ajateltiin, että voitko vastata, vaikuttaako kuntoutusrahaan? No, tällä tiedoin sanoisin, että ei, mutta tämä on nyt tämmöisiä, mitä tämä hankemuotoinen toiminta on, se riippuu ehkä siitä. Sitten pitää varmaan keskustella kyllä ihan asiakastapauksittain. Ei kyllä pysty sen varmempaa sanomaan. Joo, kiitos. No tämä voi olla nyt hyvä kohta sitten, että otetaankin koppi tästä, että näitä loppuja kysymyksiä, mitä meille jäi, niin otetaan sitten sinne materiaalin yhteyteen. Ja tosiaan tästä materiaalista on tullut useampikin kysymys, että mihin tämä materiaali viedään. Eli se löytyy sieltä tämän esityksen alkudioistakin, eli viedään sinne kela.fi-yhteistyökumppanit, kuntoutuspalvelut, tilaisuudet ja toteutuneet tilaisuudet, eli tämän koulutuksen nimellä olevan kohtaan tulee sitten tieto siitä, että mistä se materiaali löytyy, ja tämä kirjallinen diaesitys pyritään viemään sinne mahdollisimman pian, ja nyt sitten tämän tallenteen osalta meidän täytyy vähän selvitellä, että voidaanko me tätä tallennetta käyttää, että saadaanko tätä stilisoitua niin selkeäksi, että aika paljon oli sitä teknistä takkua ja sitten sitä hälyääntä tässä koulutuksen aikana, että voi olla, että me tehdään tästä vielä sitten erikseen sellainen niin sanotusti studioversio, eli ilman teitä yleisöä niin tallennetaan sitten tämä meidän niin kuin puhumat osuudet. Ja katsotaan sitten, että saadaanko me toi keskustelu, tämä kysymys-vastausosio nyt ilmeisesti voitaisiin sitten varmaan liittää siihen meidän studioversioon, että tässä oli ihan nyt selkeästi eikä ollut sellaista hälyä taustalla. Mutta omasta ja meidän tiimin puolesta niin haluan kyllä lämpimästi kiittää kaikkia, että olette olleet kuulolla ja tätä nuoren ammatillisen kuntoutuksen asiaa ollaan saatu teille tänään kertoa täällä. Eli tässä nyt tässä kuvakin kuvaa sitä, että nämä yhteistyön rattaat täällä pyörii parhaiten, kun ollaan perillä ja selvillä toistemme tekemästä työstä esimerkiksi nyt tämän nuorten kohderyhmän kanssa ja osataan jouhevasti ja sujuvasti kontaktoida toisiamme ja ohjata sitten nuoria tarvitsemiinsa palveluihin. Joo, mä kirjoitan vielä tähän chattikenttään sen, että mistä ne löytyy sitten ne materiaalit ja voi olla, että saadaan myös sitten tuon ilmoittautumislistankin mukaan lähetettyä teille vielä sitten ihan linkki koulutuspalveluiden kautta siihen, että mistä se materiaali sitten löytyy, kun materiaali on sinne saatu vietyä. Mutta mä suljen mikrofonin, kiitoksia kaikille ja vielä kirjoitan tuohon sen ennen kuin poistutaan tästä niin. Mukavaa iltapäivän jatkoa. Kiitos.